Tervehdysarvoisat katsojat, laitetaanpa tämä lähetys pyörimään ja katsotaan mitä siitä seuraa. Tämä on ainakin lämmitetty tämä kone, että pitäisi tämä nyt toimia, mutta niinhän sitä pitäisi kaiken näköistä jo. Äänipuoli näkyy toimivankin. No, toimiihan se. Morjesta vaan uistelija, mukavaa tiistai-iltapäivää. Tässä on tämmöiset iltapäiväherkut, eli makkaraa ja sitten pannit on aina ansaittu mukista, jotain juodaan päällä. Moi Jokisamppa. Arvatkaapa muuten mitä mä juon tässä. Pannit on aina ansaittu mukissa. Mitähän täällä mahtaa olla? Kuka pystyy arvaamaan? Muistelija lähtee kohta vääntää rautaa. Ai. Tekisi mieli kyllä itsekin lähteä, mutta katsotaan. Ei ole piimää tässä. Mulla on ruvennut nyt makuaistikin palautua, että mulla meni tuossa antibiootit ja särkylääkkeet ja makuaisti lähti ihan täysin kyllä. Että kaikki maistuu vaan sama kakkaalle, mitä söin. Niin nyt on makuaisti, makkara maistuu erittäin maukkaalle ja tämä juoma. Morjesta Vahakanava, ei ole nekreitä, ei uskalla viinoihin koskea. Mulla on nyt siis ensimmäinen päivä, kun mä koen itseni terveeksi. Eli mä nukuin viimeinen, menin 9:30 aikaa joskus nukkuun, en nyt muista tarkkaan. Ja heräsin tänään noin 8, kerran välissä kävin vessassa. Niin yöunet oli kyllä erittäin, mä olin erittäin reipas aamusta ja nyt ei ole sattunut mihinkään eikä ole kuumetta. Mä katson, että mä oon nyt tervehtynyt tuosta puhjenneesta umpisuolesta ja veren myrkytyksestä, että se on nyt mun mielestä ohitse. Ja odotellaan vielä pari päivää tässä rauhallisesti, kun on niin kiva olotila, kun tuntuu ihan hyvältä eikä satu mihinkään, niin tämä on kyllä erittäin hyvä. Ja mä luulen sillä tavalla, että tässäkin on semmoinen juttu, kun mulla on ikää melkein 70 ja toipuminen oli vähän pitempään. Eli jos mä olisin 30, niin mä olisin jo salilla kyllä ihan varmasti, mutta nyt ei uskalla kyllä leikkiä. Tämä oli niin paha juttu, että mulla oli niin paha tuo juttu, että eli lääkäri sanoi, että tilanne oli erittäin vakava minulla, niin mä uskon kyllä lääkäriin eikä lähde tässä pelleille. Punainen maito, ei ole punaista maitoa. Mitä on kanava? Pannit on aina ansaittu muki. Ja toisen puolen on Spiidomiehen säännöt. Ei ole hardsporttia kyllä. Terve vaan Aapeli. Mutta joo, on se kiva olla niin kuin terve ja nyt. Tässä on taas niin paljon suunnitelmia tehty ja kohta pääsee kotiin, että tässä matkustelee, niin eihän tässä mitään sen ihmeellisempää ole. Hyvinhän tämä menee nyt sitten. Ainakin tässä vaiheessa. Toivottavasti ei ole takapakkia. Ei ole olutta kyllä tässä missään muodossa. Ei ole alkoholitonta eikä alkoholista. Mitä mahtaa olla kanava? Mä oon siis käytännössä vähentänyt noita maitotuotteita, koska mä koen jotenkin, että tämä maito ei välttämättä sovi minulle. Niin ei ole maitotuotteita tässä, eikä olutta eikä alkoholia. Että siellä on nyt tämä helpotti aika paljon. Ei ole olutta, ei ole alkoholia, ei ole maitotuote.
Morjesta vaan, Kaamo. Sanoppa, mitä on Pannit on aina ansaittu mukissa juomana. Coca-Cola Original, ei ole Coca-Cola. Zero, ei ole Zero. Mä en juo mitään sokerittomia limuja. Niissä sokerissa pitää olla limua. Eikö siis limussa pitää olla sokeria, se ei muuten ole limua. Mutta joo, Kaamolla oli suora vastaus kahvia, mutta se on väärin. Mutta mä olisin olettanut, että arvoisat katsojat olisi ensimmäisenä arvannut tämän kahvin, mutta ei ole kahvia tässä mukana. Tänään toki on Petri Horla Motti juotu kahvia, mutta Kanavasat kysymys olisi paljon helpompi, jos Tuomas Kela olisi kysynyt sama, se voi olla. Ei ole teetäkään. Ei ole kuumaa juomaa. Eikö tämä nyt ole aika helppo? Ei ole alkoholia, ei ole maitotuotteita, ei ole kuumaa juomaa. Eihän meidän kohta jää mitään jäljellä. Kaamo sanoo, vettä. No ei ole vettäkään. Ei ole vissyä. Kuka sen nyt arvaa? Sanotaanko näin, että toi kanava oli jo lähellä, mutta sanotaan näin, että kanava kävi jo aika lähellä. Ei ole mehua. Monesti näissä arvauksissa tulee aika nopeasti oikein vastaus, että taas kestää sitten. Mutta mä voin perustella sitten, että miten taas kanava sanoo, että keltainen jaffa, oikein. Joo, aivan oikein kanava, jahavaa, keltaista jahvaa. Mä muistan aikoinaan, kun mä olin nuori tai pieni, mikä nyt on ollutkin sitten. Niin siihen aikaan, niin kun alkoi vatsakipu, niin jaffa jollain tavalla oli niin siihen niin kuin, vaikka ei se varmastikaan mihinkään auttanut, mutta se on semmoinen helppo ja nesteys ja kohtuullisen makea. Jaffaa, tää on ihan keltaista jahvaa. Mä en muista vielä koskaan oikein tuosta Fantasta tykännyt, mä oon pitänyt sitä aina pahan makuisena. Jossain etelässä on sitä Fantaa juotu, mutta se ei ole kyllä mikään. Jos miettii noita peruslimonadeja, niin se on Coca-Cola tai jahva melkein mulle. Kanavassa ja mulle kanssa opetettiin, että jahva on hyvä lääke. Juu, en tiedä itsekään, että onko se hyvä vai huono, mutta sitä nyt on ottanut tässä. Ja söi makkaraa ja kyllä paljon maukasta, että kun makuaisti on palautunut, niin ai että. Milloin mä saisin taas tuon fanikaupan auki tuon tuotteet tonne. Se on jotenkin siinä, mä en vaan saa nyt aikaiseksi sitä. Täytyisi se tehdä, mutta jotenkin sinne mulle tulee aina jotain muuta. Mä oon nyt katsellut aika paljon tuosta telkkarista noita. Mitä mieltä olet katsoa, että pitäisikö minun hakea jotain ammattiapua jo? Mä oon katsonut näitä lentokenttiä, eli kun sinne koneet laskeutuu. Tuossa aamupäivällä katselin Portugalin Madeiraa, katoin kun koneet laskeutui ja nousi. Finnairin mukana siellä joukossa ja eilen katsoin samaa. Ja sitten mä oon katsonut tuosta Seutulasta, tulee aika hyvää kans kuvaa. Mutta se ei ole koko ajan. Mä en tiedä missä se kuvaa, jossain siellä kalliolla, koska jos katsoo sitä, kun koneet laskeutuu ja tulee tuonne Seutulaan, niin siellä takana näkyy joku vesitorni. Mikä uistelija se vesitorni voisi olla? Koska siihen aikaan, kun mä oon asunut tuon Ruskeisanan tietämillä, niin mehän ajettiin pyörillä tuon kentän ympäri. Ja sehän on siitä kasvanut aika lailla, mutta ei siinä lähistöllä silloin kyllä ollut mitään vesitorneja. Mutta nyt siellä näkyy joku iso vesitorni ja joku tehdas. Voisiko se olla, hetkinen, itse voi tiedä tuon nykyisen kentän asemakaavaa, niin voisiko se olla joku Martinlaakson suunnassa joku vesitorni? Voisiko se peräti olla Myyrmäen vesitorni? En kyllä tiedä. Voisikohan se näkyy tuohon. Jotenkin tuntuu, että on lähempänä, mutta siinä aina vääristää tuon kuvan.
Mutta ei luulisi, että siinä missään muulla alueella niin vesitorni olisi tietenkään. Tai no nykypäivänä on siihen rakennettu. Voihan se olla vaikka joku, niin mikähän se voisi olla. Vaikea kyllä on arvata, joo. Kannattaa Maderan lentokenttä käsittelee raju laskeutuminen. Joo, on se lyhyt se kenttä, että Maderalla on se, että kun laskeutuu kentälle, niin siinä on seinämä edessä ja siitä alkaa kenttä ja nousukin on aika lyhyt, mutta hyvin noin näkyy siellä pärjää. Silloin kun on kova tuuli, niin se on aika hurja se Maderan kenttä. Morjesta vaan Kai, mikä kävi jo päivän lenkilläkin, melkein voisi alkaa kahvin juontiin. Joo, sama itsellä. Mä kävin tuolla päivän lenkillä ja oli kyllä liukasta vielä, että nastakengät paukkuivat, kun tuolla käveli, mutta tuli toi heitettyä tuo päivälenkki tuossa. Ei nyt kovin kummonen, mutta lenkki kuitenkin. Ainahan se paras lenkki on se tehty lenkki, että näin se vaan on. Ei tässä ahneilita liikaa. Joo, keltaista jaffaa ja makkaraa oli tässä iltapäivän ruokana. No kohta kahvin otan sitten myöskin. Ja Kai Mikäläiset oli liukasta Oulussakin, mutta intohimo voitti Vaara. Mä ajattelin sen sillä tavalla nyt, kun mä kerroin, että tänään on semmoinen niin terve päivä, ei satu minnekään ja mä oon nukkunut hyvin ja olo on muutenkin ihan freesi, ei tässä mitään. Niin mä mietin tuossa, kun mä kävin ulkona kävelemään ja sitten oli aika liukasta, niin mä mietin, että tässä nyt ei sitä telemarkkia oikein olisi varaa vetästä. Että siinä jos tulee semmoinen liukas kohta ja se vetää sen telemarkin, niin kyllähän siellä jotain sitten ratkee varmaan. Niin mieluummin tein, että köpötteli jonkun aikaa ja tuli takaisin sisälle. Eli mä otin varmaan päälle vielä nyt kun on niin hyvä olotila, niin ei tässä viitti pelleillä kyllä. Kanava kävi aamuisella 5 kilometrin renkin, oli maihin noussut kengät, niin voisi melkein marssiksi kutsua. Lauloitko Eerikaa mennessä? Eerikahan on siis hieno marssilaulu, ei sitä voi kyllä kiistää. Se laulukin on demonisoitu ja se on vähän mielenkiintoista. Minusta on hyvä laulu. Kai Mikäläinen sanoi, että Kanalla sulla on todella mahtava suoritus. Joo. Uber alles suoritus. Koko matkan, joo. Mulla ei oikeastaan ikinä tainnut olla kyllä maihin nousukenkiä. Mulla on joskus ollut sellaiset moottoripyöräajokengät, mutta ei ole koskaan kyllä ollut maihin nousukenkiä. Ei ole kyllä ollut maihin nousukenkiä koskaan. Ne voisi olla nyt kyllä aika hyvät, mutta kohtaan kesä tulee. Ja kävin ostamaan tuossa tommoset kävelykengät, saa ne nähdä sitten miten noilla. Mä muuten näytän teille, mun kävelykengät tuli ostettua tuossa viikonloppuna. En ole vielä tositoimissa käyttänyt, koska tuo ilmainen ei oikein suositteta, mutta nyt pääsykään arvoisat kanssa. Mä en muista möläytinkö tätä hinnan teille jo, mutta paljon kun maksoi nämä kengät. Eli tämmöiset tuli ostettua, nämä on täysin käyttämättömät kengät. Eli nämä on niin vähän sitten, kun tuo ilma tuosta paranee. Eli tässä on nämä mun uudet kevätkengät, eli ne on tämmöiset. Tämä pohja nyt ainakin on aika kiva. Nyt se on kutia korva. Eli tämmöinen pohja näissä kengissä, että kyllä näitä pitäisi olla kohtuulliset käveltävät. Ja sitten tämä edestä on tämmöinen, eli eihän nämä vettä tietenkään pidä mutta muuten nämä on kevyet. Tämä pohja on semmoinen, että se vähän antaa periksi kun kävelee, niin
Tuntuu kyllä ilmapatjalla kävelisi, eli aika mielenkiintoinen. Katsotaan mitä näissä tosi toimissa. Miten tuosta on muuten tuo etuosa kulunut hieman? Onko näillä kaupassa joku testailu näitä? Vähän vaikuttaa siltä. No testasimme toki itsekin esimerkiksi. Mutta joo. Ja koko on, näkyykö tuolta? 45 on koko näissä kengissä. Tuolla lukee. 45 on koko kengissä. Ja nyt arvoisat katsojat, paljonko kenkien hinta oli? Tässä on kyllä jotain pieni tahroja, kun näitä on varmaan kaupassa soviteltu. Mutta se nyt ei haittaa, nämä on käyttämättömät. Kävelykengät. Koko 45. 5 oli se, 44 oli vielä pieni, niin 45 on koko. Aapeli heittää hinnan 80 €, kanava pitäytyy hinnassa 69 €. Tuleeko muita tarjouksia? Nämä oli sillä, mä testasin näitä, niin ne on aika kivat kävellä. Tuntuu, että ei ainakaan kaupan käytävä lyhyellä matkalla ei ainakaan hierrä eikä kierrä, mutta sitähän ei tiedä sitten, kun oikeasti lähtee kävelemään, että onko jalat ihan punaiset. Täytyy noita haavalaastareita hommaa etukäteen, kun lähtee kävelemään. Ne pelastanut monta tilannetta. Eitäs kai mikä on joku hinta-arvio ja ketäs täällä muita on paikalla. Kaamoja, huistelija ja niin edespäin. Tässä on 2 arvausta heitettynä kenkien hinnasta. Mä voin näyttää vielä uudestaan, eli pohjat on tämmöiset ja edestä on tämmöiset. Ja tossakin on jotain likaa vai? Joo, näitä on kaupassa käy aina heittää 20 luokkaa nuo kengät. Ja Naura Naapuriselle 35 €. Mutta mä en muista mikä näiden nimi on, onko siinä mitään merkitystä. Lukeeko tämä muuten jossain se Made in China? Eli Temu-kengät. Mutta nämä ei ole kyllä Temusta ostettu, nämä on ihan Prismasta ostettu. Olisiko tämä missään piilotettuna valmistusmaa? Tai muuten tuossa voisi olla. Memory Foam Insole, eli muistikengät ja Styyli M. Havanna Black Wafer. Ja euro koko 45, UK 10,5. Maahantuoja. No niin, tässä me ollaan taas samassa tilanteessa. Hei. Kun täälläkin on monesti mä tilannut Temusta kenkiä, Kiinat kenkiä ja niin edespäin sieltä tilattu. Ja moni on paheksunut sitä Kiinakaupasta tilaamista. Prisman kengät, niin maahantuoja on SAK, valmistusmaa, Kiina, China, eli kiinalaiset kengät nämä on. Eli vastaavat varmaan saa Temustakin hankittua. Eli kiinalaista myy Prismakin. Ja tätä ei kukaan pahestu, koska tämä on kalliimmat kuin jos Temusta tilaisi. Mutta katsotaan, voisi kokeilla tilanteen. Jaana käyttää tuollaisen monetta kesää ihanan kevyt. Joo, näissä on ovella, kun tämä pohja niin joustaa, se tekee semmoisen niin omituisen kävelyn. Tämä miten se kantaa sitten jatkossa. Toivotaan, että nämä nyt kesän ajan ainakin kestää. Mutta on tämä pieni tämmöisiä skrubuja tässä kengässä. Että kyllä sen huomaa, että nämä on Kiina-kengät. On tässä semmoisia tiettyjä juttuja näkyykö tuossa. Niin tuossa edessä kun katsotte, niin on tässä semmoisia tiettyjä Kiina-kenkää.
Ajattelin, että kengät pitää testata. Joo, nämä on ne käveltyneet kengät. Kyllä mä kävelin näille, mutta sehän ei todista mitään. Eli kengillään pitäisi kävellä joku 5 kilometrin lenkki, niin sitten rupeaa tietää, onko ne hyvät vai huonot. Olisi pitänyt kanava olla mukana ja kanava olisi vetänyt 5 kilometrin lenkin näillä. Olisi nähnyt, että kestää. Morjesta vaan Petri Houro. No niin, mä kerron nyt, mikä on kenkien hinta. Eli Jaana sanoi 20 €. Jaana oli omalla tavallaan lähellä, mutta Jaana oli kuitenkin kaukana. Eli normaali hinta oli 29,95, eli 5 senttiä alle 30. Mutta toi kassa kysyi multa, että onko mulla toi mobiilikuponki, ja mä sanoin, että mikä se sellainen. Hän tarkoitti tätä mobiilisovellusta. Ja sitten mulla oli se mobiilisovellus, mä sieltä katsottiin, niin mä sain alennusta 5,99 €. Eli kenkien hinnaksi tuli 23,96 €. Ja bonukset tuli päälle vielä. Eli kyllä oli halva kengät. Mutta saa nähdä kauan kestää sitten, se on toinen juttu. Jaanalla on mustat ja pinklikkiä päällä sitten parit pinkin väriset. Taisi olla useimmat. Jo. Pete sanoi tilikuivilla. Ai Pete, paha juttu. Ei pitäisi päästää itseensä sellaiseen tilanteeseen, mutta ehkä se siitä korjaantuu. Joo, täytyy tuo kuitti laittaa talteen, jos näitä Kiinakengät ei nyt kestä sitten. Mutta en mä vielä, no huomenna ehkä voisi miettiä, ei ainakaan näin liukkaalla mä uskallan olla lähteä. Hinta kohdillaan kengissä, joo. Kai kuuntelee, mutta tekee kotihommia, niin ei koko ajan ehdi vastailla. Niin, näinhän se menee, joo. Eikä sillä väliä vastaan, jotka kertoo, ei kanssa se kummallisempaa. Tämähän on tämmöistä rentoa sattailua ja jettelua, että eikä siinä se kummallisempaa. Tämä on muuten tämä taustakuva tässä, mitä on tehty tekoälyllä, eli Geminillä. Ja siis, onko Jaana muuten, olette testannut Geminia kuvan tekoa? Sillä saa kyllä aika, mä laitoin, että Geminiin laitoin, että teet kuva kahvila aurinkoisella rantakadulla ja taustalla ihmishahmoja. Ja tämmöisen kuvan teki tekoäly mulle. Ai oliko ne sun kengissä takana vetolappu? Tarkoitatko sä tätä, että vedetään kenkäjalkaan? Tätäkö sä tarkoitat? On näistä veto. Mahtuuko jopa sormi? No melkein mahtuu sormi. Gemini on pirun hyvä piirto. Joo, se on aika hyvä toi piirto-ohjelma. Mä oon tehnyt nyt näitä taustakuvia, aloituskuvia Geminillä. Tosi hyvin. Tosi hyvin se tekee nykypäivänä. Eli onko Jaana kokeillut tuota Gemini taustakuvia näihin lähetyksen taustoihin? Voisi kyllä suositella, mitä itse on, niin kaikki kuvat on suuri. Aina noista hakusanoista tietysti on vähän tarkkaa, kun mä tein ensin, että teet kuva ranta, kuva rantakahvilasta aurinkoisen säännön. Se teki semmoisen rantakioskin ja siinä oli kuva, mun piti vähän sitten muokkaa sitä sanaa. Jaan, sä oot kommentoinut tyyliin ollut, haluan, että piirrät Hiimanen ja Lennut kiinnostavat käynnissä kalassa. Okei. Okay. Kokeile Jaana Geminia, eli Geminin avaat ja HK löytyy tuo Gemini, niin sitten siihen laittaa hakusanaksi vaan, että tee kuva, piste, ja sitten mitä haluaa sen tekee. Ja aina haluaa, että aitta ja taulut näkyy. Joo, mutta tarkoitin lähinnä siis, kun sä teet aloituskuvan, niin siinähän sä voit käyttää mitä tuo Gemini sanoisi, että
Jos tehdään se, katsotaan tälle, että tee kuva. Taide, haitta, jossa näkyy. Onko se tonttuaiheinen? Se on vaikea sanoa, mikä tämän aihepiiri olisi. Onko se, mikä se sun taidemuoto, onko se naivismia vai onko se tonttutailia vai mitä ne on sitten? Miten sen voisi kuvata? Yhdellä sanalla, mitä ne on? Katsotaan, mitä Gemini se. Jos se näkyy tonttua, laitetaan tonttuaiheisia. Vaikka ei nyt ole tonttuaiheeseen, mutta mä en tiedä mikä se nyt määrä. Mä teen sitten tämän uudestaan, niin laitetaan jos se tossa. Katsotaan mitä Gemini tekee. Oho, tuli vähän ronskempi vastausta. Katsotaan tuosta. Tuli tommonen. Tommonen tuli noilla hakusanoilla. Ei ihan mennyt putkeen. Naisissa ehkä lähinnä enemmän on runsaita naisia. Okei, katsotaanpa. Runsaita naisia enkeleitä. Katsotaan, mitä se siitä sanoo. Se olisi paha, kun tästä tulisi Jaanan taidehaitasta kuvaa Gemini tekisi. Ei tätä voi näyttää. Tästä tuli alastomia naisia. Tämä pukeessa näkyy vaatteet päällä olevia runsaita naisia sekä enkeleitä. No niin, katsotaan mitä se tuossa. Joo, se teki tämmöisiä alaston. Sitten sieltä on pelkkä kielimallien voi ottaa tässä. Katsotaan sitä. Nyt se ei lähde auttamaan tässä. Tee kuva Jaanan taidehaitta. Okei, katsotaan. Ei liikaa hakujuttuja, niin se Gemini luovutti. Nyt se alkaa tekemään Jaanan taidehaitta. Ja niin sanoi, että katsonko tämän hyvällistä että paljosta vai eihän tässä mitään enää mun lähetyksessä mitään tapahdu. Kun mä vastaan kohta, katsotaan tuo Jaanan taide, että tuli tommoinen.
Eikö se olisi aika hyvät puitteet Jaana taidemaalaukseen tuossa? Joo. Katsotaan vielä, että jos tehdään naivistinen. Naivistinen kuva Jaanan taideaitasta. Aika lähelle nyt meni Jaana. Jumalauta, nyt rupeaa olemaan paha tilanne täällä. Nyt meni kyllä aika lähelle jo. Tossa. Mitäs sanot Jaana, eikö ole aika lähellä jo? Tekoälyn tekemässä. Eli tuossa oli naivistinen kuva Jaanan taideaitasta. Teki tämän. Nyt on aika lähellä kyllä jo. Toki ei se täydellinen ole, mutta mikä tässä elämässä nyt on täydellistä. Paitsi Timpurin kalansaalis, kun muistan silloin videossa, kun Timpuri lähti kalaa ja oliko se tekalla vai tokalla heitolla tuli kala, niin se oli täydellistä kalasta. Morjesta vaan Seppo, mikä on vointi? Vointi on erinomainen, eli viime yönä tuli nukuttua noin 10, päivä 10 aamu 8 ja kerta vessakäynnillä. Ja aamulla kun heräsin, ei mitään kipuja, ei mitään ongelmaa. Olo on ollut ihan pirteä, kävin tuossa päiväkävelyllä ja sanoisin Seppo näin, että tauti on voitettu. Se vaan kesti hetken aikaa, kun mä luulen, että on ikäkuntaan verran, niin se ei ole niin nopeata kuin nuorempana. Niin se kesti aika kauan, mutta olihan se vakava juttu, että lääkärikin sanoi, että tämä tilanne oli aika vakava. Eli ei ollut ei ollut normaali umpisuolen poisto, vaan se oli päässyt siellä puhkeamaan, niin tilanne oli vakava. Ja ilmeisesti ne on saanut huudeltua kaikki pois, koska ei ole mitään. En mä ole säde kyllä minnekään, mutta en mä tässä vielä ulkona viitti liukkaalla telemarkkia vetää, niin se on ei ehkä tässä. Joo, kyllä se oli aika hyvä toi toinen mun mielestä. Kokeillaan vielä, mitäs tää sanoisi, jos teit toinen. Nyt toinen samalla aiheella, katsotaan mitä se muodostaa. Opettele vielä, eteen pysty luomaan juuri nyt mitä haluat, koska se on ohjeiden vastaan. Mitä helvettiä. Opettele vielä, joten joskus en ehkä pysty luomaan juuri sitä mitä haluat. En myöskään voi ottaa kuvia, jotka ovat ohjeiden vastaisia. Voi hitto sentään. Mä pyysin ihan normaalisti samoilla ehdoilla, mutta se Google pistää hanttiin nyt, että lukeekohan se oikein ton teksti. Ekaan kuviin tuli alastomia naisia, vaikka mä niitä halunnut, ja nyt se ei antanut ihan mitään. No nyt tuli kyllä semmoinen kuva, että Jaana taideaita vaatii vähän kevätsiivousta. Nyt tuli Jaana taideaitasta kuvan ja vähän kevätsiivous jäänyt vähän hunningolle. Joo, toivotin uskoa, Seppo, tässä voitettu nyt.
Timpuri kirjoitti, että Timpurin talo, niin tuli mökki. Oliko hirsimökki? Voi vittu. Katsotaan muuten huvikseen. Katsotaan, mitä tämä tähän sanoo. Tee kuva Timpuri Thaimaassa. Katsotaan, mitä se tuottaa tänne. Tuleeko tässä Google-sääntöihin vastaan vai mitä tapahtuu? Tähän tuli kuva Timpuri Thaimaassa, eli tätä pitää tarkentaa vähän vielä. Tässä on kuva Timpuri Thaimaassa, mutta mun täytyy varmaan tätä vielä vähän muokata tätä sanamuotoa. Siinä on Timpuri Thaimaassa. Mutta tehdä sitten, tee kuva suomalainen Timpuri omalla Thaimaassa. Tee kuva suomalainen Timpuri lomalla Thaimaassa. Katsotaan, mitä se tuottaa. No niin, nyt alkaa Timpuri ole vähän ja sinne päin. Eli tossa. Suomalainen Timpuri lomalla Thaimaassa. Nyt on Gemini tekee kyllä aika hyviä kuvia. Että ei kannata itse kyllä väsää Photoshopilla noita kuvia, että kyllä tämä tekee tämä tekoäly järkyttävän hyvää jälkeä. Joo. Se on vähän muuten Timpurin näköinenkin, tuollainen aurinkolasetti tuolla päällä ja parta kasvaa ja viikset, että hyvin paljon samaa näköä on kyllä. Joo, kyllä tuo Timpurista menee toi. Joo, mielenkiintoinen ohjelma, tuo on kehittynyt kyllä aika paljon ja tuollahan mä teen tuossa välillä Danssella ja sitten näillä muilla, mitä näitä on, mutta kyllä tämä Gemini on siitä, että se suomen kielet voi tehdä ja antaa se ihan kohtuullisia, mutta välillä tulee sille, mistä noita kuvia saa. Gemini, katsot Googlella semmoisen kuin Gemini, eli Gemini. Ja siihen laitat sitten vaan hakusanaksi, että tee kuva, piste, ja sitten minkälaisen kuvan haluat. En ole vielä tehnyt perunarieskaa, pitäisi ensin tehdä muussi, mutta en ole vielä tehnyt, mutta mä oon syönyt noita on muuten jumalattoman hyviä noin Moilasen pieni pyöreä, tuollainen punainen paketti, niin mä muistan 15 vuotta sitten Moilasen pakasteruoat oli ihan mauttomia huonoa, mutta tämä on kyllä niin maukasta ja hyvän tuoksusta, että totahan melkein syö jo huvikseen. Mäpä näytän muuten, mä en tiedä, onko Jaana tuommoista kattonut kaupassa. Toki näitä saa itsekin tehtyä, mutta jos ei aina viitsi. Kaikenhan saa itse tehtyä elintarvikkeita, mutta aina ei vaan viitsi. Mä otan tuosta muuten sulavaa samalla vaivalla. Katsotaan, mä löytäisin tästä välistä. Täällä vaan. Kaikkea muuta. Tuolla. Eli te, jotka kamppailette gluteenittomien tuotteiden kanssa, mitkä
jotka ei maistu millekään. Mä näytän teille tuotteen, mikä oikeasti maistuu ja tuoksuu, eli Moilasen tumma pyöreä. Tämä on vähän niin kuin toi reissumies, mutta tämä on gluteeniton. Eli täällä on Suomen gluteenivegaaninen tuote. Ja katsotaanpa vielä gluteeniton, vehnätön, laktoositon ja runsaskuituinen ja sydänmerkki vielä päälle. Katsotaan, mitä tämä pitää sisällä. Pitäisi näkyä tästä tehdä makutesti, mutta aineosat vesi, tattari, jauho, rouhe, riisi, vesi, tattarijauho, rouhe, riisi, perunakuitu, psyllium, hiiva, melassi, rapsiöljy, suola, karamellisiirappi, joka saattaa sisältää pieniä määriä gluteenitonta kauraa. Eli toisin sanoen, mä otan tästä saman sulamaan kyllä. On kyllä niin maukas tuote, että kyllä Moilanen on mennyt eteenpäin näissä aika paljon 15 vuodessa, mutta joo, siellä on rieskaa myöskin. Sitäkin on maistanut, se on aika hyvä kyllä. Mutta mullahan on gluteenittomia jauhoja, niin mä teen niistä varmaan sitten pitaleipää. Mutta mun täytyy sitä psylliumia hommaa siihen, sen se vaatii kyllä, mä uskon näin. Täytyy vähän katsoa, mitä tuo gluteeniton jauho pitää sisässä. No ehkä psylliumia täytyy hankkia, mutta tässä on tää. Nämä on siis jäässä pakastimessa. Jos nyt tällä viikolla saa tämän irtittääkin. Ai että tää tuoksuu aivan ruisleivälle. Miten on saanutkin näin rukisen tuoksun tähän? Ja hei, jos vielä on keliakia vaivoja tai haluatte kokeilla gluteenittomia, niin tämä on Rautarunnarin suositus. Moilasen tumma pyöreä. Hieman kalliimpaa tämä on, mutta on sen väärti kyllä tämä. Jos mulla on noita Moilasen tummia läpiä pakastimessa, on kyllä aidon ruisleivän makusta, suorastaan herkullista keliakia. Joo, siis nämä on herkullista. Jopa tämä tuoksu on kyllä niin lähellä ruisleipää. Ja sitten tämä ei murene ihan täysin käsiin. Niin kuin monet tai siis gluteenittomat tuotteissa on, että vähän murenee, niin tämä ei kyllä murene. Ja otan nyt tässä samalla kahvia, kun ettei kai Mikael ole yksin juo vaan kahvia, niin mäkin otan vähän kahvia. Niin erittäin hyvä makuista. Täytyy tutustua enemmänkin. Mulla on siis tuossa ollut semmoinen monen kymmenen vuoden tauko. Mähän tein aikoinaan siis pelkästään gluteenitonta ruokaa. Tai sitten tehtiin yhdessä pelkästään luontaisesti gluteenitonta ruokaa. Mutta jossain vaiheessa ne oireet väheni sen verran, että se jäi sitten unholaan ja se oli pitkän aikaa. Ja sitten tuo Jaanan taideaitta otti tämän asian puheeksi, niin mä rupesin uudestaan näitä vähän funtsaamaan. Ja nyt ollaan siinä, että ei tarvitse ruisleipiä ostella. Tämmöinen tuotetuhan nyt, tämä on ihan järkyttävää hyvää. Mitä voi kokeilla? On täällä muutama kato, eli Jaana, täällä on vain voin ostanut näitä Kriifon rieskaa, vehnätön gluteeniton vegaaninen, ne tuoteen auki. Eli aineosat vesi, kauraa, maissitärkkely, riisi, raskijauho, mitähän se on, peruna, tapiokatärkkelys. Joo, eli rieskaa tuossa. Voisi tänään sitä kyllä mukaan. Ja täytyy psylliumi varmaan hommata. Ja tuossa sarjassa pitaleipä aika meillä ostanut jo huono, ei ollut ollenkaan. Joo, sitten tuossa on tuo gluteeniton jauho, katsotaan nää vielä. Sama kuin tuo kahvi tuossa tekeytyy.
Tässä on niin kuin ideana, että mä tein perunakierroita, että mä teen myöskin noita muita kaiken näköisiä. Pitaleita mä en tehnyt. Katsotaanpas tästä. Ja nyt on toinen. Eli se on pelkkää vehnäjauhoa. Missä ei sitä ole. Niin. Ja tavarat taas vaihtanut paikkaa. Eli jos on tässä, niin pystyy jo. Tuolla. Eli gluteenit on hedelmämysli ja tuossa on gluteenit on kaurajauho. Gluteenit on lemon favorite keikki ja sitten gluteenit on kaurahiiltaa. Mä en nyt tiedä missä ne jauhot on. Täällä on vähän välillä joskus niin sanotusti tilan puute, kun talossa on 2 koppia, niin tilan puute on joskus vähän jonkunlainen, mutta ei kai siinä. Välillä se ei tiedä. Joo, silloin aikoinaan, oli 15 vuotta sitten tuli tehty monta vuotta noita täysin luontaisesti tuotteita. Ja kyllä siihen semmoinen näppituntuma tuli aika hyvä, mutta ihan kaikkea hyvää pullaa ei saanut tehtyä. En tiedä, saisiko noista nykypäivän jauhoista. Mutta silloinhan oli semmoinen putoinen jauho seos, mutta se lopetettiin jostain syystä. Mutta tuossa sen verran katsoin muuten, että tuolla Prismassa oli myöskin gluteenitin Berliinin-munkki, mutta se sisältää vehnäjauhoja. Miten se on mahdollista, että ne voi kaupata Berliinin munkissa munkkia gluteenittomassa on vehnäjauhoa? Vaikka siinä on se gluteeni poistettu, niin esimerkiksi vehnäallergisille se ei käy. Eli siinä on Fazerin leipomo saanut taas tuotteen myytyä kauppaan, mikä ei kyllä kestä täysin päivänvaloa minun mielestäni. Koska yleisesti ajateltuna niin pelkkä keliakiahan ei ole se ainut asia, että on myöskin niin sanotusti vehnäallergikko ja siihen ei käy silloin vehnäjauho, vaikka siitä olisi gluteeni poistettu. Eli monesti vehnäallergikko tukeutuu siihen, että jos hän ostaa gluten-free tuotteen, niin siinä ei ole vehnää, mutta minun täytyy kuvata tuo kaupassa, niin näette tuon. Fazeri on rahalla saanut sen Berliinin munkin tuonne gluteenittoman myyntiin, missä on vehnäjauhoa, niin kyllä tämä on hankala on tämä, jos sairastaa keliakiaa, että ei yhtään voi teen koira allerginen vehnälle, onneksi napsuja ilman vehnääkin. Joo, miten paljon koiran ravinteessa muuten käytetään vehnää? Koirahan on niin kuin lihansyöjä niin kuin kissakin, niin saako sillä edes vehnää olla? Mä en kyllä tiedä, siitä sanoa. Onko se vaan, että sillä lasketaan sen tuotteen valmistuskustannuksia? Jaana sanoi, että on käynyt ravintolassa pyytämässä kansioa, jossa kanaruokaa mainostit gluteenimerkkiä. No, siellä olikin vehnäjauho. Joo, se on kyllä törkeää, että isot toimijat pystyy toimimaan näin. Se oli silloin aikoinaan, jo, mä muistan, kun ainut tapa oli silloin selvittää
tämä asia, niin jos osti kaupasta, niin siinä piti olla lukea, että luontaisesti gluteeniton. Ja jos oli gluteeniton, niin siinä on joku määrätty prosentin osa, mikä siinä saa olla gluteenia. Niin Keliakialiittokin ottaa tuosta, kato sit rahaa, kun se myöntää noita gluteenittoman tuotteen merkkejä, niin se on rahalla saa ja hevosella pääsee. Tuohijukku sanoi, että mulla kissa on kodiruoan kanssa gluteenit ja laktoosi, mutta pystyy syömään normaalia kissan ruokaa. Mä en tiedä kyllä mikä on normaali kissan ruoka. Eikö kissan ruoat ole yleensä kalaa tai lihaa? Että ei kai niihin laiteta mitään muuta. Vai laitetaanko? Mä en kyllä tiedä. Kalaa ja broileria. Timpuri sanoi, että Finnairin kapteenin keskipalkka on 20 000 € vuodessa. 200 000, no ei se pahaa. Nauran nausa, että vehnättömän koiraruoissa vehnän korjataan riisillä tai manssilla, okei. Timpuri, sitten vielä valitetaan palkasta. Nyt Timpuri, sä oot kyllä niin väärässä kuin voit olla, että kyllä mä oon itse lentänyt koneella sen verran, että kyllä se on hyvä, että kapteeniksi kouluttautuu henkilöitä, jotka saa hyvää palkkaa. Eli se on niin vaativa tehtävä tuo lentokapteenin homma, että ei sinne mennä kyllä millään kirjekurssilla. Että kyllä se vaatii pitkän koulutuksen ja lisäksi vielä pitkän uran ennen kuin saa sitten oikeasti niin kuin sen palkan. Eli kyllä toi on niin kuin kovaa työtä, että kyllä lentokapteenit on palkkansa ansainnut. Eihän toi tee paljon mitään, jos vertaa vaikka näihin sote-henkilöiden palkkoihin, jotka saa 14 000. Jos pikaisen laskee, lentokapteeni saa 17 000-18 000 kuukaudessa, niin tuonne sote-henkilö, mikä valitaan poliittisen perusteen, voi saada 14 000, niin kyllä mä sanoisin kyllä, että ei se ainakaan mulla hetkauta yhtään. Ja siis siis nämä, jotka lähtee lennolle, niin Timpuri, nehän sen maksaa. Eli kun taas sote-henkilöiden palkan maksaa veronmaksajat, mutta lentokapteenien palkka kai menee matkustajista aika isolta osalta aina. Ja heti kun lähtee ulos maailman näiden ruokien kanssa, pitää olla hitaan tarkkana. Tilit sanoo, että kissat on laktoosittomia, suosittelee laktoosittomia tuotteita. No miten Lidl sitten entisaikaa, kun muistat, niin kissoillehan annettiin maitoa. Vai joo, entisaikoin navetassa niin kissoilla oli maitokippo. Timpuri sai Finnairin toimivilla on 2 miljoonan. Se on Timpuri eri juttu kuin lentäjä kuitenkin. Tuohjuksessa meillä on erikoisia tiskellä ärtynäisellä oireista johtuu jotkut ruoat gluteettoman ja sitten jokin ainesosia, mitä ei pysty käyttämään. Sillä on lista, mitä ei pysty käyttämään. Joo, meillä ihmisillä on paljon tämmöisiä, ikään kuin tulee, niin itse huomaa niitä, että jotkut ei käy. Esimerkiksi mun lempiherkku oli toi vesimeloni, niin tämä nuorempana veni aina melonin lusikalla meloin naamaa, mutta nykypäivänä ei pysty melonin, se närästää ihan saatanasti. Kurkku tekee vähän samaa. Eli nämä on semmoisia, mitkä iän myötä on tullut, että kyllä mä välillä laitan noita kurkkusriitpuleita. Persimeloni ei tule enää ostettua kyllä, että se pistää niin kovan närästyksen aina. Nauran Aapossa, että joku lähiöitä tekee keikkaa muutaman päivän viikossa on 5 000 € per kuukausi. En ihan kyllä muutamaa päivää usko tätä, että muutamassa päivässä. Mikä nyt on sitten muutama päivä? Tapio on Move, hänellä on hyvin lentolaisia video, tiedättekö sen kanava? En kyllä tiedä. Joo, en mäkään usko että muutamasta päivästä 5 000. Tuohijukku sanoi, että myös mun kissa on gluteeniton ja laktaasi, ei mulla ole muuta gluteenitot meillä. No miten siis entisaikaa kissoille annettiin navetassa maitoa ja keittiössä maitoa? Niillä oli maitokuppi vesikipon vieressä. Oliko ne kissat sitten jatkuvasti ruikulilla aikoina, en tiedä. Vai onko tuo kissankin genetiikka muuttunut tässä, kun se on niin paljon ihmisen kanssa, että
Entisaikaan nuo navettakissat pyöri pitkin nettiä joka paikassa ja sinne kävi välikeriään maitoa, mutta nykykissahan on 4 seinän sisällä aika paljon ja se kai sitten on sopeutunut sitten geneettisesti siihen, että vastustuskyky on heikentynyt. Voiko olla näin? En mä tiedä, mutta Timpuri sanoi, että tiedään hyvä lentojuttu. Ete sanoi, että kaikki on syönyt, mitä on tarjottu. Nykyään vaan kihti rajoittaa pitkäsen. Onneksi ei rajoita juomista tuo kihti kuitenkaan. Mietipä, jos sitäkin pitäisi rajoittaa. Tuohiukolla on kala-allergia, pystyy syömään äyräisen, mutta ei kalaa. Okei. No mihin kategoriaan tuohiukko menee sitten mustekala? Onko se sitten, tokihan se lasketaan kaloihin kai, mutta miten mustekalan kanssa on vähän eri. Tilitsä voidaan sanoa, että tämä normimaito on muuttunut. Niin. Ja onhan toi siis täysmaitokin muuttunut. Mä muistan silloin, kun mä olen aikaisemminkin kertonut, että mä muistan vielä 70-luvulla oli keväinen päivä ja hain siitä Valminiiton elannosta täysmaitoa ja sitten mä otin sitä lasiin, otin maitoa ja isolla lusikalla otin siitä kermaa päältä maidosta. Ja se oli kyllä ihan erilaista tähän nykypäivän täysmaito. 70-luvulla toi oli. Polulla tavataan tuotantokausi, koska häpeäkin on pelkotila. Niin, äkkipäätä en nyt tätä oivalla, mutta häpeäkin on pelkotila. Joo, kyllä se voi olla näin. Totta, jos tarkemmin pohtii, että kyllä, se on sosiaalinen pelkotila ehkä toi häpeä. Voi olla näin. Hyväksytään tämä nyt tästä tän edempää puntsattuna. Ete sanoi, että teen hernekeittoa nötkönä kun vinkkasit. Jaana sanoi, että eräs maataloimelta käytti kokonaan tankkimaitoa ja sanoi, että laktoosintoista ei saisi oireita, en ole vielä uskallan. Niin sä tarkoitat raakamaitoa. Mutta siinähän on se ongelma tuossa raakamaidossa, että pastorointihan poistaa pahoja bakteereita. Eli omalla tavallaan se on aika iso riski juoda raakamaitoa sitten. Itse en kyllä lähtisi juomaan, että kun on nähnyt niissä tiloilla niitäkin on lypsyjä tehty, niin en kyllä lähtisi raakamaitoa juomaan. Kyllä se pastorointi on maidolle kyllä tärkeä. Pete sanoi, että hyvä on. Joo, tuo nötköttihän on siis hyvä ja Tokmanit saa nyt pieniä purkkeja. Tästä tulee vesi kielelle, Pete, kun mä sanoin tämän nötkötin. Ne on kyllä hyviä vanhoja muistoja nämä nötkötit. Ja nyt kun saa pieninä annoksia. Tuohiukolla mulla on myös refleksitauti, semmoinen, jossa on mukana palan tunne. Pitäisi kyllä mustekaloa semmoinen, mistä ei tule allerginen reaktio. Viimeksi täysin oli katkarakupastaa. Pystyy. Joo. Niin katkarapuhan ei ole kala, eikö se ole äyriäinen? Mutta mustekalasta en osaa sanoa, sehän luetaan kaloihin, mutta mitä se sitten käytännössä on. Timpuri tekee tonnikalalla. Mitä timpuri tekee tonnikalalla? Hernesoppaa vai? Sitäkö timpuri tarkoitat? Älä nyt timpuri okseta aamusta hengiltä. Hernesoppaa tonnikalalla. Ei saatana. Siihen ei lähetä kyllä. Vai mitä sä tarkoitat? Tuohiukko sanoi, että syömään ei tule muuta kuin kurkkukirveli, että oli 3 tunnin päästä ohi. Olula sanoi, että en mene nötköttiä muista vinkaneeni, mutta liha hyytelöö. Mitäs Pete laittoi tuolla?
Joo, peteessä nötkötti lihahyytelö vähän eri juttu, joo. Täällä saatte itse käytyä raaka, olet käyttäneet aina. Minulla kysyy, että onko se muuten sama asu, että keität kalat, vaikka kokeilet Pete niitä kanssa. Pete sovelsi omaa versiota. Timpurat juu sitä. Nyt menee kyllä Pasi Viherahon ruuiksi nämä, jos hernesoppaa tonnikalaa. Onko ne sitten hieno yhdistää? Kumpi pilaa kumman? Pilaako tonnikala hernesoppa vai hernesoppa tonnikala vai onko ne sitten yhdessä bueno? Ei voi tietää, mutta en usko, että lähden kokeilemaan kyllä. Maija lähtee kokeilemaan. Poluloitava taas. Pete sanoi Maijaksi, niin kai sä oot Maija sitten. Niin tonnikalaa hernarissa pitää kokeilla. Jani sanoi, että ennen luultiin, että raakamaidosta saa tuberkuloosi. Niin. Nämä on näitä juttuja, että niin kun mullakin kun umpisuoli pamahti, niin jokuhan kirjoitti tuolla, että se johtuu siitä, kun mä otin 2023, otin ton koronapiikin, niin sen takia umpisuoli pamahti tänä vuonna, mutta mä en kyllä näe semmoista syytteettä siinä, mutta jos joku näkee, niin nähköön sitten. Niin käsittelyä raakamaitoille pastoreita, kun homekoneitossa voi sisältää taikeattua bakteereja, kuten muun muassa listeriaa. Juuri näin, että siinä on riskinsä, mutta en tiedä, onko hirveän iso se riski. Mä en osaa oikein sanoa. Mustekala, hernekeitto olisi kunnon eliittikorva. Hyvä sanoi, että huono on yhdessä ja sitä voi kokeilla, että maistoittaa tietää. Mutta kaikkea ei oikein tarvitse tietää, ei tarvitse kokeilla, sehän vanha sanotaan, että kaikkea pitää elämässään kokeilla paitsi omaa mummoonsa, mutta jotkut on siitäkin luistanut siitä säännöstä, mutta mä en itse koe näin, että tarvitsisi kaikkea kokeilla. Kyllä mä uskon, niin kuin sanotaanko katseen ja aistin varaisesti, että ei sovi mulle, mutta jos timpuri tykkää, niin ei me tuomitse tietenkään, että onhan semmoisia ihmisiä, jotka syö esimerkiksi näitä simpukoita ja tämmöisiä. Mä en itse voisi millään ajatella syöväni jotain simpukoita. Eli pelkkä ajatus, semmoinen limainen löntti suuhun, niin se tuntuu, näin heteromiehenä tuntuu jo ajatuksen kautta. Vai mitä Petri Horro? Onko heteromiehelle liian raskas ajatus limainen löntti suuhun? Mutta jotkut siitäkin tykkää, jotkut pitää sitä kulinaristisenä nautintona, mutta me ihmiset ollaan erilaisia kyllä. Ja timpurin hernekeitto tonnikala, niin voihan se olla ihan hyvä. Kokeilkaa ihmeessä, jos... Onko timpurin muuten tuossa sun hernekeitto tonnikala yhdistelmä? Onko se tonnikala oliiviöljyssä vai vedessä? Kumpi on se sulla se tuossa ratkaisu? Timpusat quattrossa on simppukoita hyvin sopii, eikä ole limaisia. Pidit että kaikkia pitää kokeilla paitsi sukurutsa ja rivitanssi. Pete sanoo, että näin on. Joo. Niin timpuri, oliko se sun hernesoppa, niin oliko se niin se tonnikala, niin oliko se oliiviöljyssä vai vedessä, kumpi se on sulla se oikea tapa? Jos mä itse syön tonnikalaa, niin kyllä se on siinä öljyssä. Yleensä oliiviöljyssä, jos ei ole, niin sitten käy toi rapsiöljykin siinä, mutta vedessä se on kyllä pahan makusta toi tonnikala. Timpuri on auringonkukkaöljyssä, joo. Mutta siis mä oon katsonut jotain kokkiohjelmia, niin ne on siis paistanut tonnikalaa, siis semmoisia isoja paloja, tehnyt tonnikala pihvi, niin mikä on sekin maku? Se voisi joskus kokeilla jossain.
Sen voisi kokeilla jossain. Mä naurattaa tästä kokeilusta tuli mieleen, kun oltiin tuolla Epsaniassa, niin tästä on vuosi aikaa ja sitten mä en oikein ymmärtänyt, mitä siinä taulussa luki, mutta mä ajattelin, kun oli semmoinen iso, hyvännäköinen pihvi, niin mä ajattelin, että toi on kyllä oikein kunnon pihvi, että tonne mä otan, niin se oli aika kallis vielä. Ja mä tilasin, mä en muista mitä siinä nimessä luki, se oli espanjaksi jotain ja englanniksi se luki, jota mä en ymmärtänyt mitä siinä luki. Mutta ei siinä kyllä luekaan mikään naudan sisäfile, mutta joku siinä luki siinä tekstissä ja mä innokkaana sitten otin, että nyt mä saan oikein kunnon pihviä ja kova nälkä oli ja sitten se tuotiin se iso pihvi mulle nenän eteen ja alkoi ihan lehmän paska haista siinä. Ja mä mietin, että mitähän tämä nyt on ja sitten mä maistoin siitä, niin se maistui kyllä suoraan sanottuna osittain lehmän paskalle, ainakin tuoksu. Ja oli hirveän sitkeätä semmoista ja sitten mä tarjoilija pyysin siihen, mä sanoin, että en mä pysty tätä syömään ja en mä nyt mitään rahoja pyytänyt takaisin, koska sehän oli mun oma virhe. Koska mä tajusin sitten jossain kohtaa, että se ei todellakaan ollut mikään normaali pihvi, vaan se oli härän sorkka. Eli mä söin härän sorkkaa, mikä maistui ihan ja haisi lehmän paskalle tai härän paskalle, kumpi vaan. Mutta se oli kyllä mielenkiintoinen kokemus sinänsä, että kyllä kannattaa aina katsoa, mikä niissä jutuissa lukee. Eli en suosittele härän sorkkaa. Jos nyt ei erikseen sit tykkää lehmänpaskan hajusta tai mausta, mutta oli kyllä kamalaa. Kanava sanoi, että tonne kannattaa pyytää, että ei ole rahaksi, muuten menee vituralle. Kerran paistoi ylikypsäksi ja roskiin meni. Yksi mitä oli näitä tarttarpihvejä. Joo, en minäkään kyllä. Missä oli härän sorkkaa? Se oli tuo Leijille Amerikaksi. Siitä kun mennään sitä rantakatuun, niin vähän sinne niin suuntaan se nyt menee. Jos me ollaan Leijille Amerikaksessa siinä rannalla, niin ei lähdetä sinne vuoren suuntaan, vaan toiseen suuntaan sitä rantakatuun. Siellä se oli jossain kohtaa. Sillä paikalla on oma nimikin, mutta en mennyt äkkipä, siitä on niin paljon aikaa, on monta vuotta. Polulla sanoi, että olisi kiva maistaa kaikkea jännää. Mä syön kaikkea, mitä en söisi, jos ruuasta puhutaan. No entäs Polulla, niin apinan aivot, menisikö ne? Miltä se tuntuisi? Menisikö ilman silmälappuja? Se on mun mielestä yksi kamalimpia ruokia, mutta ei välttämättä pahin. Kyllähän tuossa Sundströmikin se oli syömistä. On kauhean. Hyvä sanoa, että aikoinaan tuli maistettua haenlihaa ja se maistui lähinnä broiler tai kanalta. Tarttar on hyvä. Ja Saksassa laittaa porsaan raakaa jauheja leivän päälle. Joo, mä joskus maistanut tarttarpihviä, missä on kananmuna ollut ja sanotaanko näin, että ei se niin kuin mitään mahdottoman pahaakaan, jos se naudanliha on semmoista, että se ei tosiaan niin kuin haise navetalle, koska naudanlihokin on niin monenlaisia, että toiset niin kuin tuoksahtaa navetalle ja toiset ei tuoksu oikeastaan millekään. Eli silloin jos tarttarpihvi tehdään hyvästä naudanlihasta, niin sehän ei tuoksu juuri millekään. Ja kananmunan kanssa ja vähän suolaa, niin kyllähän sen pystyy syömään. Ei se silleen pahaa ole, mutta silloin jos on sieltä navetan takaa haettu se jauheliha, niin se ei kyllä maistu eikä haise hyvä. Ei kun just toiseen suuntaan, Timpuri, mikä siinä on se toinen kylä. Jos ollaan silloin siis Amerikaksen rannalla, lähdetään toiseen suuntaan, ei Ristiänaksen päin. Encore-pihvi on tosi hyvä, saa kaupasta. Oliva kysyi, että apinan aivot aika erikoinen, miten on kypsennetty. Niitä ei ilmeisesti kypsennetä, että siinä on se juttu. Eli ne menee ihan silleen, niin kuin käsittääkseni apinan aivoja ei kypsennetä, että ne menee siitä suoraan syöntiin.
Miten sanoa, että vedetään suoraan pää? Kun juuri näin, se pää on siinä ja siitä avataan se kansi ja siitä suoraan syödä. Eikö aivojen syönnistä ole tullut raivot, niin lasketaan ruoaksi, jos niissä on tautiriski? No kyllähän niistä on tullut jo, että kyllähän se niin kuin monesti tuon raakana syömisessä on taudiriski aina. Se on broilerissa, se on naudanlihassa, se on apinan aivoissa. Ja mä en tiedä, onko missään kasviksissa vielä. Onhan niissä listeria-bakteeri, vai mitä niissä on kasviksissakin. Jossain kun ei kypsenä, niin tautiriski on iso. Eli kyllä kaikissa ruuissa, mitä raakana syödään, on riski, jonkinasteinen riski saada joku tauti. Ja sitten jos taas puhutaan näistä nisäkkäistä, niin se riski kai kasvaa siitä. Mutta en tiedä, jos polulla lentää Kiinaan tai Taimaaseen, missä ne tehdään ja syö siellä yösatsin apinan aivoina. Kyllä se sairastumusriski on aika pieni kuitenkin. Että niin se monesti on, että ne sairaudetkin, toiset saa niitä usein ja toiset ei saa ikinä. Polulla kysyy, että Maijan aivot, kelpaisiko ne ruoaksi, mitä tauti niistä tulisi, tai hullu taiteilijasta. Mitäs jos timpuri sekoittaisi herneissoppaan Maijan aivot, olisiko timpuri kokeillut sen arvon? Älkääkä kukaan ottako tätä tosissaan, tätä huumoria, mutta täällä on eri ihmisiä, mutta noin ajatuksen tasona. Mä itse hernesoppaa, mä tykkään kyllä se palviliha sopii siihen, mutta timpuri on siinä mielessä oikealla jäljellä, että siinäkin voisi kokeilla eri vaihtoehtoja. Tuon hernesoppaan. Se voisi antaa kyllä vähän tietynlaista sisältöä siihen ruokaan. Timpurusat olisi kyllä paha. Voi sanoa, että jotkut kiinalaiset ruoat voi mennä munkin makunestereiden yläpuolelle. Kyllä se on totta. Kiinassa valmistetaan kaikki liikkuva valmistetaan melkein ruoaksi. Eli se on Kiinassa tietysti paljon porukkaa ja ruoasta on tiukkaa, niin siellä tehdään torakoistakin ruokaa. Joo, ei olisi kyllä mun herkkuun noita torakatkaan, sitä täytyy sanoa. Suomessa yritettiin ajaa sitä heinäserkkakulttuuria läpi, mutta se ei mennyt sitten. Jani sanoi, että oletko sä ruokannut takaisin ja pystyy syömään? Joo, kyllä se siis pystyy syömään, mutta ei ole mikään hirveä ruokahalu. Ja paino on hieman alle 110 kiloa, eli tämän umpisuolen pamahtamisen ja verenmyrkytyksen jälkeen niin paino on pudonnut yli 6 kiloa reilusti, ehkä jopa 7 kiloa parissa viikossa. Että se on tahti on aika kova, mutta kyllä mä nyt pystyn ihan normaalisti syömään, mutta annokset ei ole kauhean isoja. Mä ajattelin, että mä aloitan tästä pienen painon tarkkailut, jos saisi pidettyä tämän painon tuolla alle 110 kiloa. Niin. Ja sitten mä oon siirtynyt pois kokonaan tuosta vehnästä ja näistä ruistuotteista ja siirtynyt gluteenittomaan. Eli katsotaan, jos se tekisi vähän semmoista muutenkin semmoista kivempaa oloa. Ja kyllä tässä näyttää, niin lärvi näyttää nyt ihan hyvältä verrattuna tässä muutaman viikon takaisin, kun oli saatana, kun olisi auton alle jäänyt. Että on siinä iso ero kyllä, kun on terve ja sitten kun on sairas. Ja itse sitä ei sillä tavalla huomaa, että en mä itsekään tajunnut, miten huonossa kunnossa mä olin. Mutta kyllä mä sitten jälkikäteen ajattelen, kun mietin, että kun sohvalta nousi, niin hyvä, että jakso sänkyyn kävellä ja sängystä vessaan ja tiukkaa teki sekin matka. Niin sitä ei vaan itse tajua. Oli niin kova kuume tietysti. Ai joku pikkuhiiri rotta olisi varmaan söiskään. Pitäisi sekin maistaa kuitenkin. Niin, toi rotta on vähän kyseenalainen, koska rottahan on jätteensyöjä, mutta onhan meillä monet muutkin jätteensyöjä. Katkaravut esimerkiksi ja ravut muutenkin ja niin edespäin. Ja sikakin on tietynlainen jätteensyöjä. Se syö kaiken, mitä eteen laitetaan. Joo, kyllä se, kiitos vaan, joo, se kesti vaan aika kauan. Kun ikää vaan enemmän, niin näitä kestää nämä hommat vähän pitempään. Näin mä laskisin.
Tai sitten mä olin vain heikko yksilö, ei voi tietää. Mutta ei sillä ole merkitystä nyt, kun on niin sanotusti palattu elämään ja uusia suunnitelmia on paljon taas. Ja osa jopa saattaa toteutua. Pete sanoi, että mietit minkä heinäsille, kun jos niiden vanhemman vielä kuule. Äläs nyt Pete ala tuohon, sä oot nuori mies vielä. Parhaassa reservi-iässä vielä, niin että kyllä sä nyt heinäsirkat kuulet, kun minäkin kuulen vielä. Nyt Pete ei mene läpi toi sun. Pete yrittää orientoitua vanhukseksi, vaikka on nuori, elämässä voimissa oleva nuori mies. Ei, Pete, tätä ei hyväksytä nyt kyllä. Petehän on periaatteessa parhaassa iässä. Oliko se 52, niin se on miehelle paras ikä melkein, mitä voi olla. Voiko se olisi kyllä tarpeellinen survivalistinen termi suomenkielisen luonnosta, mitä vaan kannattaa syöttää poimia, pitää tuntea mitä poimia. Esimerkiksi sienetyksen on hyvä tuntea sienet, ettei päädy myrkyllisiä. Kyllä. Ja siis ei suppilovaaverus, kun mikähän tämä oli tämä, mitä mäkin olen joskus kerännyt, niin siinä on se myrkkysieni on liki samanlainen. Että kyllä siinä saa tarkkana. Ilit sanoi, että joidenkin aivoilla ei mitään ravintoarvoa, yksi hernekeskeinen höttöä ei jatkoa. Ei kai sitä, mitä se lasketaan se ravintoarvo. Timpruset veljellä oli myös älytön korkean tulosarkun upsa tukki. Runnari voi tulla kiinnikkeitä suotille tuon jälkioiren. Niinhän se on timpuri, mutta kyllä mä uskoisin nyt, että mä otan rauhallisesti, niin tämä on voitettu tämä homma. Mutta kyllä toi lääkäri sanoi, että oli aika paha tilanne oli kyllä, että uskotaan häntä ja nyt vaikka ollaan tämmöinen hyvä, niin mä otan rauhallisesti. Ensi viikolla kuntosali. Ensi viikolla sinne. Nyt on kiva, kun on hyvin nukuttu yö, ajoissa nukkumaan ja kivasti ja kerran vaan vessassa käynti. Eli täällä pitäisi olla hyvin sanottu paikalle, joka epäilee mulla koko ajan, että mulla olisi toi eturauhas oireellisi. Hänen pitäisi olla tää kuulemassa, että kerta vaan yöllä vessassa, ettei se kovin paha juttu. Ja ei muutenkaan kovin paljon vessaa tämä nyt ollut, mutta silloin kun on syönyt antibiootteja, niin sai kyllä 2 tunnin välein käydä vessassa. Kai tuo enemmistö työnsi ulos ne bakteerit sieltä. Polulla on yrittänyt etsiä niitä valkokärpäsiä, mutta joutunut sinne tatteihin. Joo, ehkä niitä valkoisia kärpäsiä niin ei kannata kokeilla, sanoisin näin. Itseltä äiti, kun aikana sai kuulla, niin ihmettelin myös, että vieläkö noita heinäsirkkoja on. Kanoisat valkokärpäsienet on ansaittuja. Noi saat. Mä otan muuten limun vielä, jos tää vaan jäi äsken. Mä tiedän siitäkään vaan. Tuossahan kun miettii noita sienihommiakin, joku musta sorvisieni, niin jotkuhan niitäkin tykkää niistä, mutta mä en oikein näe mitään järkeä, että keittää niitä, ettei ole myrkkyjä. Sitten syö. Ne ei ole kyllä häävinmakuisia, mä epäilen vähän, mulla on semmoinen epäilys, että herkkusienikin on vaan nimeltään herkullinen, että siihen se herkku sitten loppuu. No, tämä on toki mun epäilys, saatan olla väärässä, mutta eihän se mitään uutta sekään. Voi tulla melkein hallinnassa pistä sieniä. En mä usko, että tuosta valkoisesta kärpäsienestä tulee. Sehän tuhoaa kai elimiä jotain. Oliko se nyt maksaa vai mitä se tuhosi tuo valkoinen kärpäsieni? Eli en suosittele kyllä missään mielessä. Mutta onhan siellä mettässä niitä muita sieniä, jotka ei tuhoa elimistöjä, mutta ei puhuta niistä sen enempää.
Oi, oi. Joo, on se melkoista taas, kesä tulee. Tuossa oli kyllä semmoisia merkkejä. Tänään oli sitten vähän liukasta taas. Mutta Aura naapuri sanoi, että täytetyt herkkusienet uunissa on hyviä, niin kuin niihin laittaa pekonia. Monethan tekee noita täytettyjä herkkusieniä ja sitten on pekonilla kierrottu ja siitä se tekee siihen se hyvän maun, mutta itse herkkusienen mausta, mä en ole koskaan syönyt hyvää sientä kyllä. Tuoliko vanha kaksimiehen vitsi? Anopille voi antaa myrkkysienet, iskä vanha vitsi. Ja joskus mummu kun puhuu höpöä, iskä keksi mummulle lempinimet Monsieur ja Taijaan. Kanava Panna seletti sen kommenttinsa. Kimposet silokkoja, josta nuora etittiin, onneksi ei löydetty. Joo, sehän se oli se, mikä aiheuttaa hallenisaatiota. Ja se ei ilmeisesti aiheuta mitään elinvaivojakaan, mutta ei voi tuollaisia kyllä suositella. Jos ajattelisi sitä, niin jos haluaa pään sekaisin, niin katsoo noita eduskunnan täysistuntoja, sieltä kyllä saa päänsä ihan tarpeeksi sekaisin. Että ei tarvitse kyllä mitään hallinisaatiosieniä hommata. Että koska Timpuri muuten menee Thaimaaseen, eikö sinut pitänyt mennä jossain vaikka käviksä jo? Muistaakseni Timpuri puhui Thaimaaseen menosta, en tiedä miten se oli. Vai oliko se jo käynyt se, en oikein tiedä. Kanasat pääsee lännästä luotoon ja silokeilla kuulemma. Niin kuin putoo kalliolta naamalle alas, sitäkö se tarkoittaa? Siinähän pääsee kyllä ihan lähituntumaan luonnon kanssa. Timpuri ensi kuussa, okei joo, ensi kuussa, huhtikuussa. Onko huhtikuu hyvä aika Thaimaassa? Mua ei kyllä tuo Thaimaa ei kerro yhtään, että jotenkin ei vaan tippaakaan. Tällä hetkellä niin ajatus, saa nyt nähdä millainen sairaalalasku tulee, niin miten ensi talven ton Inglesin matkan käy, koska nyt olisi tarkoitus mennä sinne Finnairin 350 business-luokassa. Ja se olisi vain 200 per naama per suunta. Niin periaatteessa pitäisi nyt jo tilata, mutta kun täytyy katsoa paljon tuo sairaalalasku on, että onko varaa lähteä. Nämä on hankalia juttuja kyllä. Timpuri, sä oot kaveri. Tampereelta lähtee mukaan. Tarkoittaako tuo Timpuri sitä, että sä teet kaverin kanssa Thaimaaseen katsomaan vähän kulttuuria? Vai onko matkalla kenties joku syvällisempikin tarkoitus? Lämmintä se ainakin on, mutta josko on liian lämmin, en mä tiedä. Pete sanoi, että näyttää, ministeriössä on noita sotatieteen tohtoreita 100 määrin, sitten vajankin aina kanavaa. Huominen sanoi, että vakio voittaa auttaisi asiaa. Niin no, sä oot muuten täysin oikeassa. Pitäisikö laittaa vakio sisään nyt? Onko mulla tuolla pelitilillä fyrkkaa? Oi helvetti näitä Veikkauksen hyväksy. Hyväksy sitä ja hyväksy tätä. Kyllä tämä Veikkauksen käyttäminen mulla jää kyllä. Mä en jaksa tätä koko ajan kyselyä. Mainosta kyselyä täynnä. Nyt haetaan täältä toiveavusta. Vakio. Periaatteessa täällä futisvakio, uskaltaako siihen koskea? Futisvakio. En kyllä tiedä.
Päin persettä enää menee kyllä aina. Vaikeeta on. Vaikeeta on. Mutta tosi hyvä tuossa oli, saa kaikki reenit talteen kännykkään näytöt joka laitteessa, näkyy toista. Ynnä muut käyttö. Joo, jossain mäkin olen nähnyt, jossain salilla on näkee mitä on tehnyt ja kauanko siinä laitteessa. Se on kyllä kätevä juttu. Eli eikä me tästä saada vakioaikaiseksi, että katas monen osan tämän saa. 6 osaan tämän saa. Ehkä me tällä mennään. Noin. Noin ja tuosta. Tuossa on toi vakioveikkauskimppa tälle päivälle. Täällä ei koko ajan ainut tuo Cardiff Luutto, josta mä mietin, mutta kun Luutto on mun suosikki ollut, niin mä voin hylätä sitä tämmöisessä paikassa. Ehkä se Luutto nyt voittaa, kun on alta vastaajana. Niin miten ne timpuri saa kännykkään? Mä oon nähnyt sen, että siinä on se laskuri, kun sä meet siihen, se laskee kuinka monta oot tehnyt ja muuta, mutta onko siinä tullut sitten joku, että sä pystyt sen, onko se Bluetoothina vai piuhalla, niin ottaa kännykkään noin. Se on kehittynyt siitä sitten eteenpäin. Mä en kyllä testannut sitä laitetta loppuun asti, mutta se oli semmoinen, missä oli näyttö, mikä näytti toistojen määrän ja muun, mutta mä en tiedä, saiko sen silloin kännykkään. Tää on varmaan ihan uusinta uutta sitten tääkin homma. Ja se on varmaan, että sen pystyy yhdistämään johonkin näihin älykelloihin, että jotka mittaa, miten paljon sä kävelet ja miten paljon sä liikut ja miten paljon sä nukut, että sen saa varmaan siihen yhdistettyä myöskin. Tai QR-koodilla tai Bluetoothilla kännykkäohjelmalla, okei, joo. Joo, tuo QR-koodi on näppärä kyllä näissä kieltämättä.
miten tämä on mahdollista, että vain 6 yläpeukkuu tämmöiseen reippaaseen lähetykseen. Että aika vähän on kyllä yläpeukkuu. 22. No on se yli 20%, mutta kuitenkin liian vähän on kyllä 6 mun mielestä. Mutta yläpeukut on aina ansaittu, eikä se sen ihmeellistä. näin se menee. Yläpeukut on aina ansaittu. No nuo salit kyllä vuosien varten on muuttunut kyllä. Entisaikana oli aika raadollisia kyllä nuo salit. Ja tietysti kun naiset on tullut salille, niin laitteetkin on parantunut huomattavasti. Niitä on miellyttävämpi tehdä ja niin edespäin. Oluessa peukutus on raskasta, sen on huoma. Joo, se on raskas homma. Se vaatii hirveän monimutkaisen ajattelumallin, että tekee niin monimutkaisen toimenpiteen. Teknokym on se sovellus. Kanava sanoi, että kiitos lähetys nykyrästä asiaa, muistakaa yläpeukut. Pete sanoi, että Petehän laittoi luonnollisesti yläpeukun heti jalkajaiseksi. Joo, Pete, se on hienosti toimittu, että tulee lähetykseen, niin ruikkaa saman tien, ei tarvitse sitä fundeeraa. Mutta onhan se toki niinkin, että kyllä ne yläpeukut on ansaittuja aina, että eihän se sen ihmeellisempi. Tämäkin on tämmöinen tyhjänpäinen lähetys, kun tässä höpötellään niitä näitä, että eihän tämä nyt kovin häppöinen juttu ole, mutta meneehän se päivä näinkin tietysti. Peukkunappi pitäisi olla tuossa sydämen paikalla. Joo, sehän näkyy eri tavalla puhelimella ja tässä tietokoneella. No TikTok, tai siis noille shorts-videoillehan tulee noita yläpeukkuja älyttömästi. Että mullakin taitaa parhaimmilla se tiikerivideoilla olla pitkästi yli 400 yläpeukkua. Eli tuommoisille videoille, niin kun ne, mitkä on pystyasennossa, niin niille annetaan herkemmin yläpeukkua kuin näille vaaka-asennolle. Ja se voi olla, että nämä kännykässä näkyy vähän eri tavalla, niin se johtuu siitä. Mutta semmoista tämä on, ei kai se sen. Mä muistan aikoinaan, kun aloittelin näitä tubetushommia, niin mä muistan, että YouTube teki semmoisen jutun, että kun videolla oli katsojamäärä, ja kun se meni numeroon 301, niin YouTube pysäytti laskurin ja ne tarkisti, että onko ne aitoa katselukertoja ne 301. Aikoinaan oli tämmöinenkin täällä YouTubessa. Ja sitten se saattoi kestää vaikka 3 kuukautta, että laskuri lähti pyörimään. Niin kyllähän sen videon suosio oli silloin menetetty jo. Kaikki videot ei pysähtynyt, mutta jotkut pysähtyi. Ja sehän vei sen katsojamäärän ihan täydellisesti, kun video lähtee niin kun nousee päivässä 301. Sen jälkeen YouTube pysäytti videon näyttökerrat, niin ne ei noussut siitä eikä laskuru pyörinyt. Eikä YouTube suositellut sitä, vaikka oli toiminut ihan sääntöjen mukaisesti. Niin se oli raskas juttu kyllä. Joku hyvät videot ja mulla on monta niin sen takia, ettei niitä paljon sit noussut. Mutta onneksi ei ole sitä juttua enää kyllä. Nauras on puhelimella vähän huonossa paikalla, että sammuttaa sätin ensimmäinen, kun pääsee peukuttaa. Niinhän se on joo, kyllä. Timpuri sai 1,5 vuotta ja jää sen äkkiä menee aika. Kyllä se menee. Kyllä se menee. Mä just katsoin tuossa, toi YouTube ilmoitti mulle, että tämä kanava on mulla ollut 9 vuotta. Mietitte, tämä kanava. Ja kokonaisaika tuo YouTubessa oli 17 vuotta on tehnyt videota. Niin niitä on pitkän matkaa yli 10 000 videoa. Mutta tämäkin kanava, minkä mä tein silloin häthätään, kun piti muuttaa kun tämä kanava tuli vähän erilaiseksi, niin piti muuttaa
toiselta kanavalta tälle ja sekin piti olla vain hetken aikana muutto, mutta tämä on nyt 9 vuotta mennyt. Karmea pitkä aika kyllä. Mä en ole toiselle kanavalle kyllä aikoihin ladaa. Pitäisi varmaan joku päivä sinnekin lataa joku video, ehkä pelivideo tai joku tollainen. Mutta se on vähän jäänyt lapsipuolen asemaan. Kolme osuutta vielä jäljellä tässä vakiossa. Taisi, että hyvä iltapäivä tuli syötyä, että on reteen jo. Hyvä. Ihmiset 2012 itsellä ollut kanava. Joo, on sekin aika kauan ollut sitten. Mutta ethän sä aktiivisesti tehnyt videoita kuin muutaman vuoden vasta. Ja aktiivisuus tarkoittaa, että ainakin jokunen video kerran kuukaudessa, jos sitä voi aktiivisesti sanoa. Mulla näitä tuli lähes päivittäin, että parhaimmillaan monta kymmentä päivässä. Että kyllä tässä on tehty paljon videoita. Täyttä paskaa on tietysti suuri osa, mutta sitäkin mainos pitää olla vaan niitä taimista. Morjesta vaan Miia. Huomenta ja iltapäivää ja mikä sitten on menossa. Mitäs Miia, olisiko reteitä istuskella tuossa kahvetta ja katsoa, kun aurinko paistaa ja fokelit summaa. Mikähän tuolla on muuten ton naisella tuossa kassissa. Kattokaapa tätä kuvaa tuolla. Hetkinen. Tämän naisen tässä. Mitä sillä on kädessä? Ihan kun se kantaisi koiraa kaulapannasta kädessä. Tämä on siis tekoälyn tekemä kuva, niin mikähän sillä mahtaa olla kädessä? Joo. Onko tässä muita tämmöisiä? Tuossahan on mielenkiintoinen laukku tosiaan, mutta ei kai siinä mitään erikoista ole. Siinä on vielä tuhkakupitkin pöydässä, vai onko se kukka vaas? On ei pelkkää paska. Viisat olisi kyllä siistiä olla tässä, joo. Kyllä tuu enää, että vasta 2 seurattiin aktiivisesti. Tuossa voisi istua pisselee parilla, joo. Miltä Sarikolla näyttäisi tuommoinen vaikka istuskella iltapäivä? Mitähän tässä lukee? Kafe, buinat, valuira, troides, ranette. Ei tuosta mitään selvää kyllä. Eli se ei ole mitään kieltä. Tekoäly on tehnyt ei mitään kieltä tuohon. Sitten tuolla on kellonaikoja taustalla, mutta toi mua kyllä ihmetyttää toi naisen kassi, niin se näyttää kyllä, että se kantaisi koiraa. Tämähän tekoäly on tehnyt kuvan. Eli laitoin vaan, että aurinkoinen rantakatu ja kahvilan tekoäly teki tämän kuvan. Ja taustalla ihmishahmoja. Eli tämmöisesti teki. Eli tämmöistä paikkaa, mihin ei ole maailmassa. Eikä tämmöisiä henkilöitä. Tekoäly tänne luon. Turistilliselta näyttää. Mitä tuossa oikeassa kyltissä mainostetaan? Big G
G6P, en tiedä. TXT ja Filtru. Ei niistä selvää, tekoäly tekee tekstitkin ihan oikein. Tekoäly on käsittänyt mäyräkoiran väärin, niin voi olla. Pete sanoo, että ihan selvästi Pete kävelee siinä naisen vierellä. Niin, onko se hourulla tossa? Jumalauta, naisten kanssa se vaan vapaa-aikana. Tuolla se Pete painelee menee vapaa-aikana ja sitten se vetäsee vaan välillä ton kihti valeasun päälle ja istuu keittiön kaapin edessä. Että tämä on se normaali elämä tämä täällä. Täällä se palaa naisten kanssa pitkin Eteläinen kuuma, että no kai siinä kuumenee, kun naisen vieressä kävelee. Kai se pistää hikoilutta. Mutta pientä varovaisuutta tuossa on, koska jos katsotte, niin nainen on selvästi lähempänä merta, kun Pete on vähän keskemmällä. Että se on pieni varovaisuus on kuitenkin mukana. Joo, Arikolla sillä ei ole mitään merkitystä tällainen. Se on se, mikä se on. Turha sitä erikseen mainita Arikorva, kun ei se vaikuta mihinkään. Jennikö, että Pete on kääntymässä jo terassille olueelle. No katse on kuitenkin tuonne meren suuntaan, että. Hyviä tästä kuuluu, Arikorva. Kannattaisiko sun tarkistaa ne omat laitteet siellä nyt? Mun mielestä tämä kuuluu ihan hyvin tässä. Eihän tässä meikäläisen ääni mikä Pavarotti ole, että se pitää ymmärtää. Arikorva, niin kuuleehan sen muutkin. No ei siinä Arikorva ole näin. Mä just kuuntelin tätä sitten, niin tämähän kuulostaa ihan helvetin hyvin tässä. Tämä on ihan meikäläisen ääni, että ei siinä se niin. En ole Pavarotti eikä Pavarottia minusta tule, en usko näin. Toi Arikorva tuossa turhaa rutinaa tuossa vaan. Koitas Arikorva sanoa jotain positiivista joskus. Se on vähän nyt mököttänyt pitkään aikaa jo. Niin olisiko sulla mitään positiivista sanomaa? Vai joko ahistaa kesä tulee ja joutuu istumaan taksin kopissa? Eikä ole ilmastointi. Ei voi tietää. Nämä on muuten parantunut kyllä nämä tekoälyn kuvat. Ei ole niin paljon enää näissä ongelmia kuin ennen oli. Että tämä nyt alkaa olla ihan kohtuullista tavaraa. Mutta onko tuolla on tuolla kahvit? Arikorva positiivista kuvakivi. Toisaalta pitäisi pitää ilmoitusta koiran kaltoinkohta, että tuo naisen on kuollut koiran käsilaukkuna. Sun täytyy valitus laittaa tuonne Geminille tekoälylle, niin osaisiko se siihen jollain tavalla vastata sulle. Mutta ei tuossa nyt hirveitä. No tuossa yksi makaa tuon rannalla, niin sillä on yläosa peitettynä. Naapuri yritti tehdä kuvaa tekoäly, niin se teki 3 kättä haamoille. Kyllä ne varmaankin paranee iän kanssa. No varsinkin tuo Pytetans-ohjelma, niin se tekee monta kättä. Ja mä olen sillä tehnyt paljon näitä, niin se tekee. Mutta tämä on kyllä parantunut. Tämä Gemini alkaa olla aika hyvä.
Timpusat lastatte lähetettäväksi pakettipisteessä 11.3. kello 13. Onko sinulle tuossa Temu-tavaraa sieltä? Temu-tavaraako sieltä timpuri tulee? Sun täytyy tehdä unboxing video sitten Temu-videona. Pääset kuulemaan, miten ihmiset haukkuu sua, kun ostat Temusta tavaraa. Tosiaan nuo kengät, mitkä mä ostin Prismasta, niin ne on Made in China. Ei sille mitään voi. Täytyy katsoa, jos Temusta löytyisi samanlaisia. Katsotaan, muuten löytyisikö. Tässä voidaan katsella. Katsotaan tuota. Miesten kävelykengät. Joo. Ei täältä ihan samanlaisia kyllä heti löydy, mutta täältä löytyy miljoona näitä sivuja, jos jaksaa. 14, 19 olisi tossa. No tossa on muuten aika samanlaiset. Katsotaanpa. Tuossa on aika samanlaiset sportkengät ja sama värikin aika lähelle. Hinta on 10,28, aika samanlaiset on noin. Koko 4,5, 10,90. Ja noin maksoi Prismassa 23 €, ei se hirveä toi hintaero ole kuitenkin. Taisi useasti menoa Trumpi on 6 sormea, mistä sekin johtuu, vaikka vitsiä tai tynnää. Timpuri on mustan harmaat, niin se kultainen. Jennika sanoi, että Temusta hyvä käsidesi ja takille ja valmiiksi puolet on tupakassa. Ai saatana se. Tuossa on muuten aika samanlaiset, 9,85. 4,5 löytyisi tuoltakin mustat, 16,24. Eli kyllä tässä nyt Prisman kengät melkein voittaa, kun alennuksen kanssa oli 23 €, että jos niissä on joku ongelma, niin mä saan ne korjattua. Niin kyllä mä nyt sanoisin, että Prisma peittos Temun tässä, näissä kengissä. Ainakin toistaiseksi, mutta tarkkailemme tilannetta tietysti. Muistaa, kuulko pistää yläpeukku 41 katsojaa, niin kyllä nyt yli 10 täytyisi olla yläpeukku. Se on ihan selkeä. Joo, onhan 12. Noin se meni jo. Selvitti ilman kuukon raskasta peukalua. Joo. 10 verran maksaa nämä vastaavat kengät Temussa. Ja mun mielestä 23 on ihan kuukon laittoja, vielä laittoi 10 peukku. Jo 12 nyt on. Mutta mietin hintaa 23 Prismassa ja mulla on nyt kuitti täällä. Eli jos noin nyt ratkee tässä vaikka sanotaanko muutaman viikon aikana, niin mä saan sieltä uudet. Toki Temussakin palautus toimii, mutta se kestää kauan. Mutta tässä on hyvä se, että jos musta nyt tuntuu, että meillä on se ongelma tässä Prismassa ja yleensä kotimaisissa kaupoissa. Ja miehet kyllä tiedät, naisista en tiedä, tiedättekö saman ongelman, mutta me miehet tiedetään, että jos sä menet Prismasta ostamaan jotkut hyvät kengät ja sä huomaat, että siinä jotain sopivia kokoja on kivasti, sit sä ostat ne kengät ja lähdet tepastelemaan ja viikon kuluttua toteat, että nämäpä on hyvät kengät. Että taidan varuille hakea toiset. Ei niitä ole enää siellä. Ne on kaikki myyty. Ja sama koskee housuja ja paitoja. Ja
Ja hyvät kalsongit löydät kaupasta, pitkät kalsongit, ja katsot, että niitä on iso kasa tuossa sulle sopivia XL-housuja, ja ostat siitä ja sitten pidät niitä jonkun aikaa ja peset ja käytät, ja että näähän on pirun hyvät, että haenpa varulle toiset, ei niitä ole. Eli siinä mielessä Temu on, no joo, ei niitä aina kyllä Temussakaan, mutta Temusta sitten helpommin löytyy uudestaan sama tuote, mutta kaupoissa valikoimat on niin pienet ja että mäkin olen semmoinen hankala koko, kun mun kengän koko on 44,5, eli 4/5 on noin ja ne on ihan ok. Että se koko vaihtelee niin paljon, niin ja varuksia ei oikein uskalla 2 ihan ostaa, koska sitten jos ne on huonot, niin sitten on paha tilanne. Mutta jos miettii nyt, että mulla on tuommoiset kengät tuossa, mitkä on Made in China. Jos mä vien noin kirpputorille, niin mistä se myyjä tietää, onko näitä Temusta vai onko nämä Prismasta. Eli siinä on mielenkiintoinen tilanne kyllä. Koska eihän kirpputori perustu siihen, että sulla näyttää ostokuitti. Koska ostokuitin näyttäminen perustuu jonnekin torimyyntiin tai tonne. Niin mistä myyjä tietää? Se ei tiedä sitä yhtään mistään. Voihan se olla, jos vain mielletään, niin se sanoo, että nämä on Temu-tavara. Mun mielestä on ihan perseelleen toi kirpputorikin. Tai myös muistaa sen hyvän ajan 90-luvun alaman aikaan, kun oli kirpputorit. Ne oli mahtavia paikkoja. Siellä tavara vaihtui ja oli piraattipeliä ja kaiken näköistä piraattituotetta. Ja sitten kaiken näköistä muutakin. Eli kauppa kävi silloin hyvin ja kirpputorille tuotiin tosiaan kaapeista kaiken näköistä. Jotkuhan myi toki sitä Mustamäen torilta haettua tavaraa, mutta se nyt ei ollut iso juttu mun mielestä. Mutta toki se on mun mielipide, se on kun mielestä on iso juttu. Kyllä toi radiokirppis taitaa olla vielä toiminnassa. Kaapeliksat on, joo. Kyllä se taitaa olla, joo. Mulla oli joskus siellä pöytä, mutta siitä on aikaa. Sehän on hyvin suosittu kirppis, se radiokirppis. Tai jos ostaa 10 paria kenkiä Temusta ja kaikki kirppaa 150% sopivalla hinnalla. Mutta kun se ei tänne mene niihin, kun sä myyt kenkiä siellä kirpparille, jos sä lyöt 150% lisää hintaa, niin ei välttämättä mene kaupaksi. Että kirpputorit on kirpputoreja. Se oli sitä 90-luvun aikaa. Silloin tämmöinen Temukos on ollut ja sieltä jotkut varmaan tilasi sieltäkin, mutta Mustamäen torihan se oli se, tai Mustamäen tori, niin sehän oli se kirpputorimyyjien tukku niin sanotusti. Sieltä haettiin piraatti-CDt ja piraattipleikkarit ja niin edespäin. Ja sitten nämä elokuvat ja kaikki, niin Mustamäen torilta ne haettiin. Sitten myytiin tuolla kirpputoreilla. Tiedättekö muuten, mikä oli hauskin juttu ja raakisin juttu tuossa kirpputorihistoriassa? Eli mulla oli uusi, olikohan se nyt leikkaripeli vai elokuva, jompikumpi, oli uusi, mikä oli lähes käyttämätön, niin sen vein tuonne kirpputorille myyntiin. Ja sitten se oli siellä se tuote myynnissä, niin joku asiakas osti sen ja sitten se palautti sen muutaman päivän jälkeen ja väitti, että se ei toimi. Ja mä en uskonut sitä, mä menin katsomaan paikan päälle, niin tämä asiakas oli palauttanut piraattituotteen tilalle. Eli hän oli ostanut piraattituotteen ja hän oli kirpputorilla nähnyt aidon tuotteen. Hän oli ostanut sen aidon tuotteen ja sitten palauttanut oman piraattituotteensa tilalle. Ja eihän se mennyt läpi, kun se oli piraattituote. Ja myyjä ei antanut rahoja siitä takaisin. Mutta periaatteessa olisi ne vaatinut rikosilmoituksen
oli asia, mutta mulla oli itselläkin jotain piraattituotteet myynnissä, niin se jäi se rikosilmoitus tehtyä, mutta tämä tuote, mikä oli, niin se oli täysin aito tuote. Mutta kaikkiin noin satana venkulat yrittää kanssa, että miten joku jaksaa noin paljon nähdä vain. Eli ostaa rikkinäisen piraattituotteen, ja kun se ei toimi, niin etsii kirpputorilta samanlaisia, ostaa sen ja sitten palauttaa sen viallisen tuotteen, niin on se aika röyhkeätä toimintaa kyllä. Ja viimeis kun oli kirpputorilla, niin mikähän mulla oli toi rasvankeitin ja siinä oli niin hinta, mikä se nyt oli muutaman kympin hinta, niin joku henkilö oli vain muuttanut sitä hintaa ja tämä myyjä oli vain myynyt sen jollain 2,5 eurolla, 3 eurolla. Ja aika törkeätä toimintaa oli kirpputoriltakin. Mutta joku siellä kävi varastamassa rasvankeittimen muuttamalla sitä hintaa. Et jossain kirppiksillä se onnistuu, mutta jos on hyvä kirpputori pitää, niin sehän ei kyllä onnistu. Mutta kyllä se vitutti toisaalta, mutta ei sillä olisi tilaa ollut sille rasvakeittimelle, mutta jotkut jaksaa tämmöistä pärkkää, en kyllä ymmärrä. Mustamäen torilta tuli haettua leffoja. Firmoja meni kokkaan ja aina paikalle syntyi kirpputori, oli sekin aika joo. Siellä oli halpoja Niken ja Adidaksen tuotteet. Joo, ja nappileviksiä löytyi hyvin edullisesti myöskin tuolta Mustamäen torilta. Olihan sekin paikka, että voi vitsi, kun olisi silloin ollut näitä kameroita siellä, kun käveli, niin eihän nykypolvi edes tiedä, millainen telttaparatiisi se oli. Se oli kyllä melkoinen paikka. Päiväkahvit, näin on. Kyllä se näin niin on. Mä oon jo kahvin juonut, niin mä teen yllätys jälkiruuan tähän. Paino on pudonnut niin hyvin, niin uskaltaa tämmöisiäkin syödä, mutta ei näitä hirveän kauan voi syödä, mutta tässä hetkessä. Oh. Eli mansikkapuikku. Nämä on kyllä pienentynyt, tai se on pää kasvanut, jompikumpi. En osaa sanoa. Mitä mieltä olette, että onko meikäläisellä vaan pää niin paisunut, vai onko nämä mansikkapuikot? Kattokaa, miten pieni tämä on. Tämä melkein menisi nenänreikä. Kansat kasvoi vitriinissä arvokkaita piraattituotteita ja arabialaisten ja kalliita kristalleja. Mutta olihan siellä taimesi kyllä siellä Mustamäen torilla myöskin ylellistä elämää viettäviä kevytkenkäisiä naisia. Oliko taimesi, oliko se elokuvien parissa vai vietetkö aikaisin näiden ylellistä elämää viettävien kevytkenkäisten naisten kanssa? Toki niitä taisi olla enemmän siellä Viru-hotellissa, mutta oli niitä siellä Mustamäen torillakin kyllä muistan. Joku kokonainen osakas pakottanut pienentää jätskin kohta. Niin. En mä tiedä, onko tämä oikea tapa syödä jäätelöpuikkoa. Mä itse annan tätä suklaata. Roustin tästä ensin.
Taimensat ylellistä elämää nauttivat naiset haisivat mahorkkaalle, en mä sellaista. Hei Taimesi, tiedätkö mikä on lyhenne muuten? Arvoisat katsojat, tiedättekö mikä on lyhenne sanalle ylellistä elämää viettävä kevytkenkäinen nainen? Eli ylellistä elämää viettävä kevytkenkäinen nainen. Ja mikä sille on lyhenne? Arvatkaa vaan. Liia ei tiedä. Koeta arvaa Liia. Timpuri sanoi Porto. Se on väärä vastaus, Timpuri. Sille on siis ihan oikein oma nimi. Seitsemänkirjaiminen nimi. Taimesi ei osannut laskea, mutta sehän ei ole mitään uutta kokoomuksen kannattajalle, että laskutaito on vaan niin ja näin. Ihmiset poheen, ei. Toki sillä elämäntyylillä eläviä naisia kutsutaan myös eri nimikkeillä, mutta tämä on juuri tämä ylellistä elämää viettävä kevytkenkäinen nainen, niin täällä on se oma sanonta ja se on 7-kirjaiminen. Toki nimityksiä on paljonkin sille, mutta tämä oli joskus aikoinaan jossain tietojutussa. Joskus vuosia. Olipas tämä vaikea. Periaatteessa Timpuri oli lähellä vastausta, mutta se ei ole toisen vasta. Eikä tarkoita tuota pohjaa, vaan tuota toista. Otetaan tuota netistä tuo vastaus. Niin mun ei tarvitse sitä kirjoittaa. Tansat Kurtisaari. Ette te tiedä, mä laitan sen tuohon sen vastauksen. Oho, on merkkiä pois. Ei ole kesän ensimmäinen jäätelö, kun tämä taitaa olla kuule jo 4. jäätelö. Otas muuten paljon tässä on kaloreita. Mulla on siis
Pirttiketju paino pudonnut alle 110 kilon, että ehkä tässä jäätelön kestää. Mutta ei näytäkään loputtomasti. Tässä on 94 kaloria, eli alle 100 kaloria, että kai tästä pystyy elämään. Naura naapurissa on samanlaisia kotkotteja kaikki. Niin. Aha, kamera rupesi temppuilemaan uudestaan. Joo, kamera teki teppusit, kun puhuttiin jäätelöstä. Ja vei temppuille, mutta mä oon oppinut jotenkin, että tämän kanssa taistelemaan. Taimessa ei ole ikinä tuollaista kuullut, haastaa itse opettajani oikeuteen. Voi taimessa, sinusta pienenä tehdä ristisanatehtäviä. Ristisanatehtävät on hyvin opettavaisia. Mutta toi on vähän semmoista, niin kuin sanotaanko, tupekokotti. Niin. Mä sanoisin näin, että toi on kyllä siis, jos miettii niin oikeasti näitä sanontoja, niin kyllä naiselle löydetään paljon pahempia sanoja, tai paljon enemmän kuin miehille. Eli naisia niin oikeastaan haukutaan paljon pahemmin, vaikka ajatus on aivan sama. Eikö se ole mielenkiintoinen juttu? Tollekin asialle löytyy naisille vaikka kuinka monta eri sanaa, mutta miehille ei taida löytyykö Kikola tai Auervaara. Nämä on ihan sellaisia kilttiin nimityksiä kuitenkin. Eikö se ole mielenkiintoista muuten? Somevaikuttaja. Oi. Joo, se on mielenkiintoista. Naisille löytyy tuohon niin paljon juttuja. Sitten puhutaan myöskin maailman vanhimmasta ammatista ja niin edespäin. Eli kyllä meidän historia, Raamattu ja kaikki on aika paljon naisia alentava ja haukkuva. Että ihan hyvä, että naiset on vähän vastarintaan noussut, että ei se nyt voi niin olla, koska pitäisi olla yksilökohtaisia nämä haukkumiset. Kuuko sanoi, että onko naisilla huonompi mielikuvitus. No en mä siihen usko, Kuuko. Se voi olla vaan, kun miehet ovat jyränneet voimalla aikojen alusta asti, niin se on se matsukulttuuri, mikä tässä on. Influenssi, joka tarttuu somealusta. Mursu sanoi, että ehkä pahin haukkumassa mieltä kuin on kylmän syydä. Onko näin? Onko se paha? Risuukko hän käytti sitä, mutta en mä tiedä, onko se nyt paha. En osaa sanoa. Ehkä se on vähän sillä tavalla, että jos puhutaan haukkumasanasta, niin se on ehkä semmoinen, mikä tekee jotain tunteita. Ehkä se näin. Ja sehän voi olla vaikka autonkuljettaja, jos se jollekin ottaa takaraivoon niin sanotusti. Ei voi tietää. Ajatuksena on se, jos sanoit haukkumasana, niin se ajatus jo haukkumasana kertoo, että sana ei ole todellinen. Muistelijan mielestä ripuliranne on kohtuullinen hau. En mä tiedä, en mä kyllä koe. Muahan sanottu myöskin ripulirante, että se ei mua häiritse. Ei se ole haitannut tekemisiä. Niin, jos on niin hyvä tietää sanoa Excelin. Muistelija nyt sanat Mialle aseet käyttöön.
Taime sanoi, että mitä tällaista ihmisiä voi haukkua, ja mä yritän ajatuskin. Niin kuin sä oot runkkari, no onko se haukkumasana? Eikö se ole ihan normaalia miehen elämää? Ei kai siinä ole mikään. Ehkä yksi voisi olla, mikä miehelle voi olla, niin peräkammarin poika. Sen voi joku kokea loukkaavaksi. Se voi olla kyllä semmoinen. Tuommoiset lihava ja läski ja kierrosilmät ja muut, ne on ihan pikku juttu. Mutta peräkamarin poika voi olla jollekin ottaa tunteisiin. Näin voi olla. En tiedä, vaikea sanoa. Mikäs Timpurilla on pahin sana, mitä sulle voi sanoa? Jotkut jopa haukkuu sille, että joku 9 € kuntouttavasta työtä on. Mun mielestä se on hieno systeemi, jos se vaan käytännössä toteutus, että oikeasti kuntouttaisi. Niin ja se on myös yksi, joo. Eli se on hieno, niin ajatus siinä on kyllä ihan hyvä. Ja sitten monesti se on niin, että sellainen henkilö, joka ei käy missään, on kotona vaan, niin sitten se ilvailee semmoisen, joka käy, että se on vähän juttu. Monestihan myöskin, että mitä tekee työkseen, niin silläkin naureskellaan, mutta nämä on tämmöisiä. Onko ne nyt niin isoja juttuja? En tiedä. Tämmöiset kehari on paha sana. En tiedä. Mä oon itsehän täysin kehitysvammainen, ihan umpi. Eli penkkitulokset on ollut ihan paskoja ja videot on täyttä paskaa ja niin edespäin. Et jollain tavalla me kaikki olemme myös kehareita. Senkin sinappinaama. Sitä mä en ymmärrä ollenkaan, mitä se nyt tarkoittaa. Sinappinaama. Jos mä kävelen ulkona ja joku sanoo, että senkin sinappinaama, niin mä katson varmaan näin, että kuulinkohan mä oikein. Mitähän toikin mahtaa tarkoittaa. Nämä on vähän tämmöisiä sanattomia sanoja ja niitä voi käännellä joka suuntaan, että ei pitäisi niillä antaa liikaa valtaa. Miten sä Kuuko muuten, ettei puhuta pelkkää negatiivisuutta, miten sä tyttöystäväsi kehut, niin kun sä kehut, haluat antaa parhaan kehun tyttöystävälle, niin mitä sä sanot sinne? Siunatti hulluus ja Timpurille rapamaha on paha. Rapamaha. No se Timpuri tulee, kun ikää tulee, niin sulle tulee se, niin sitten se ei enää ahdista. Mutta sinappinaama, joo. No mikä on semmoinen hellittelysana, minkä Kuuko sanoisit naisystävälle? Vai onko suomalainen mies niin juro, ettei se pysty sanomaan mitään? Kansa, mitä helvettiä, mainoksia tulee ihan sairaasta, onko sulla 6 soppari tupen kanssa? En ole tehnyt mitään sen kummempia säätöjä, ja samalla säädöllä tässä on menty. En osaa tuohon sanoa ja sen kummempi. Nyt muuten tuolla oli, Temussa oli muuten tullut Roneen myyntiin. Olisiko se kesällä innostunut Roneesta? 50 taisi olla hinta. Ronevit 4K-kameralla. Täällä on tullut. Talvella noita ei ollut, mutta nyt on. Kaksoisakku, kaksoiskamera, 48 € Trone. Miltäs Timpuri kuulostaisi, kun lähdet tekemään sinne autotallin seinään, niin pistäisit Tronen kuvailemaan, kun vasara. Ai nykypäivänä ei kyllä vasaralla tehdään naulapyssyllä, niin kuitenkin. Se voi johtua siitäkin, kun sä oot lopettanut kanavan tukemisen, niin Tupe pistää sulle normaali enemmän mainoksia. Pysyy balanssi kunnossa.
Kulkusoittaja passaa mennä sanomaan, jos tänne sattuu ohjelman satissa. Saisi hyvä pätkiä todella. Muistelijat ratikoita ylhäältä päin kuvattuna. Siis noillahan oli siis noilla ratikkahemmoilla oli oma drone ja kävin kysymässä siitä vähän kuvauksestakin. Ja se oli joku 700-800 versio oli, mutta täällä olisi 48 euroa drone. Mahtava lelu, en suosittele lennättäminen opettelu asunnossa, se ei ole niin helppoa. Joo, ei näitä asunnossa kyllä kannata, mä oon itsekin testannut täällä olisi 48. Fakeklu 62 osakko, kaksoiskamera, Fifi, lennokki, korkeuden vakana, kauko-ohjaaja, puhelinohjaus, 6-8 minuutin lentoaika, 4 metriä sekunnissa nopeus, 5 metriä ohjaus, ihanteellinen aloittelijalle ja ulkokäyttäjälle. Ajoittelu lennokki, vakautettu lennekko, kaksoiskamera lennokki. Toi on kyllä kova. Mutta tässä ei nyt näkynyt, että mikä se kamera oli. Drone. Ei näy kyllä tässä. Clear Cleans, mutta tässä ei kyllä lue, tämäkin pitää 4K. No tossa on 4K. Helikopteri drone HD kaksoiskamerat. HD kaksoiskamerat, ei nämä ole silloin 4K. Joo. Pientä filunkia näissä on nyt. 4K SD-kamera, mutta täällä lukee, että kuvallaan tuo HD. Se ei ole sama silloin kyllä. Mutta reaaliaikainen sovellus strimmaus. Joo. Kaksoiskamera hälytysrone. Harjaton moottori ilman päättäjää, yhden nappauksen lasku ja laskeminen, upea ulkoilma lentävä leikkitrone aloitteleville. Joo. Saako niissä kaupungilla lenneillä? Omalla luvalla, joo. Kulkusoiton kattila ja tripla kattaneen monta jäädä, en tiedä. Se on mulla tuo peli mennyt päin persettä, mutta se on siitä, kun ei tiedetä eikä osata. Ei se sen kummallisempaa. Se on vaan hyväksyttävä, että kun ei vaan osaa. Mä oon tehnyt joka kerta ne samat virheet ja en mä oppinut siitä mitään. Eli on tää jotain droneja, mutta näissä on vähän silleen, näitä tiedot on kyllä kyseenalaiset. Moderni drone-muotoilu. Joo. Onhan siellä tarvikkeita ja poistikorttia. Mä en usko kyllä 4K-videon tallennukseen tässä kohtaa. Se on näistä temutuotteista nähty vähän se 4K kyllä. Kyllä niissä on jotkut nykyisin luvanvaraista. Mutta tämmöiset lelutuotteet, millä ei pääse kuin 50 metriä, niin kyllä näillä voi lennellä. En tiedä.
Mikä siitä olisi sitten sakko? Voihan ne tulla poliisi sanoa, että äläpä kuvaile täällä, mutta en mä tiedä, onko siinä mitään sanktioita. Ilmainen toimitus 63,73. Drone-infosta löytyy ohjeita aloittelijoille. Joo, kyllähän noihin varmaan ohjeet on hyvä. Mä oon itse lennättänyt noita sisällä ja ulkona. Kyllä siinä siis tärkeintä tuossa mun mielestä drone-käytössä on toi sää. Eli jos on tuulinen sää, niin ei kannata noita pikkudroneja lennätellä, että se on tuhon tie. Ja toinen asia on sitten, mitä ei kannata tehdä, niin puiden lähellä, missä on koivoja ja tämmöisiä, niin ei kyllä kannata lennätellä. Et yksi virheliike, niin se on aika työlästä hakea sieltä puusta. Voitko sanoa drone-ajokortti haltuun, niin tietää, missä lennätellään. Joo, no en mä tiedä, kyllä Poitsu, jos ostaa 60 dronen, niin kannattaako sitä lähteä ajokorttia hakemaan siihen. Se on toki eri juttu, jos ostaa sellaiset tonnin vehkeet, niin sitten se ehkä voi olla, mutta tämmöinen muutama kympin lelu, niin se on kyllä lelu. Eli sitä lennättää se muutama kerran ja saa muutaman video ja sitten se on jossain puussa tai törmää tai katoaa tuulen mukaan. Että ei kannata kyllä mitään ajokortteja tuolla halpiksella hakea. Se on lähinnä lastenlelu kyllä. Mutta sitten kun mennään tonniluokkaan, niin sitten on eri juttu. Ulkoiset ei kannata naapuriakkaa kuvata bikinit päällä, se ukko on kovin äkkipikaa. Eikä se bikinit päällä haittaa, mutta miten kuuluu, jos kuvaa ilman bikineitä, niin sitten on jo tilanteet päällä. Tällaiset nykyään drone tunnistaa kasvot ja esimerkiksi seuraa tietyn matkan päästä ja kuvaa. Joo, no kalliimmat dronethan tekee että ne kulkee mukana. Esimerkiksi jos lähtee lenkille, niin ne seuraa. Mutta ei enää halvoissa on nousuja ja laskuja muutama muu. Puisto- ja urheilukentällä on hyvä harjoita meidän kevättalon, siellä ei ole ketään ole. Kyllä. Kuuko sanoi, että ei ole kokemusta ilman vaatteita kuvaamista? Tässä on kuuko kesää vielä jäljellä. Joo, täytyy miettiä, jos on gluteenitontialueet, että saisinko nyt tänään jotain aikaiseksi, en tiedä kyllä. Voitko sanoa, että Rossi-radoilla ainakin silloin kun droneja rupesi tulemaan, niin moni käy harjoittamassa liikkuva maali ja tilaa lennätellä ynnä muuta. Se on varmaan joo. Näin, ja siinä on kaikennäköistä muutakin. Maaston eroja ja kaikenlaista. Onko Pirkanmaan seudulle lunta? En osaa sanoa, kuinka touhua. En tiedä, onko satanut, en osaa sanoa. Mähän kuuko, en ole enää tamperelainen, muistahan se. Eli minä asun kuuko Pohjanmaalla niin kuin sinäkin. Eli minä olen palannut juurilleni. Toki mä käyn Pirkanmaalla ja teen määrättyjä asioita, mutta kyllä mä nyt olen niin kuin pohjanmaalainen syntyjä ja loppusijoituspaikkakin, näin se on. Välissä täällä on sitten kierretty Vantaalla ja Tuusulassa ja Helsingissä ja Norjassa, Tampereella ja Turussa, mutta syntypaikka ja loppusijoituspaikka on Pohjanmaa. Toivottavasti mä rupean taas änkyttämään sitä Pohjanmaan murretta. Se on pahin asia, mitä voi tapahtua. Kun on oppinut puhumaan sivistyneesti, niin toivottavasti kaikki se tarttuu muuten aika nopeasti.
Miesat ei tule etten Tampere. Voitsu sanoi, että mainoksia tulee just kesken lauseen. Joo, se on kun tuo Taimesi lopetti kanavan tukemisen, niin sitten KK on pistänyt mainoksia enemmän, että tasapaino säilyy. Siitä se johtaa. Ai Oulussa taas Tapon yritys, uusi tapaus. Ai jumalauta, mikähän siellä Oulussakin mättää. Ei tästä souraan ei niin löydy kyllä, mutta se varmaan tulee kohta. Voitko sanoa, että puhut Vantaata, niin kaikki hyvin. Mä muistan aikana, kun muutin Vantaalta Tuusulaan ja istuin paikallisessa baarissa ja puhuin Vantaata, niin aika moni kävi siinä esiintymässä pöydän edessä. Mulla oli vielä noin varkkutakin kaulukset, että siihen aikaan Tuusulassakin puhuttiin niin Tuusulaa, että Vantaan mulle erottui aika pahasti se baarissa. Et moni kävi siinä uhoamassa ja aukomassa päätään silloin aikoina. Tämmöistä se maailma oli siihen aikaan, että minä suosittelen Taimesille jäsenyyttä. Se on liian iso rasti. Morjesta vaan Eveliina. Joo, se oli aikoinaan niin. Katsos, tuolla hakusana. Joo, ei ainakaan löydy vielä täältä netistä. Tämä KK tosiaan aika hitaalla aina. Sinne verkkohakuun. Joo, ei ainakaan vielä löydy tästä. Joo, toi on kyllä vanha uutinen. Toikin on vanha uutinen toi, että en tiedä mitä on tapahtunut, mutta on se melkoista kyllä. Ja miettikää kesä ja kevät lähestyy. Niin kyllä tämä Suomen talvi on vähän tämmöinen synkkä. Aurinko ei ole pahemmin näkynyt ja muuta, niin se on paha yhdistelmä suomalaiselle synkälle luonteelle. Ikävää varsinkin nuorena pilaa elämänsä jonnekin tuommoisissa jutuissa. Niin se on pitkä elämä sitten. Istuu parhaat ajat linnassa, kun se voisi tehdä käyttää paremminkin. Mutta nämä on tämmöisiä hetkittäisiä tilanteita ja ihmisen käytös on nuorena hektisempää, semmoista nopea tilanteessa menee ja niinhän se kai kuuluu mennäkin. Vanhemmiten sitä niin kuin rauhoittuu ja rupeaa ajattelemaan, että mikä on järkevää ja mikä ei. Ulkosaat kyllä komia auringonpaiste ainakin täällä, okei. Katsotaanpas. Säätutka. Kyllä se näyttäisi täälläkin, että olisi niin aurinkoista, mutta ei kuitenkaan ole, en tiedä. Ainakin tuo sadetutka jo ei saada kuitenkaan.
paljon kello on? 14.58, eli kyllä vaan kuulko siellä on aurinko paistaa, mutta kello 15.00 on jo hieman pilvistä. Rintakarvat meinas kärähtää. Kumpi niistä kuulko? Kumpi rintakarva meinas kärähtää? Mutta tässä kun katson, niin joo, tosiaan se pilvistä alkaa ja sitten 6 on jo puolipilvistä ja 7 on just ihan pilvistä. Että ei tarvitse aurinkorasvaa hakea, varsinkaan huomisen päivällä. Ja sitten pilvistä taas pitkä siivu. Sumua tulee perjantaina. Mutta 4 jälkeen olisi pari aurinkoistuntia siellä päin. Mutta lauantaina sitten taas sataa, että tähän tänne. Voisin ottaa oikeastaan tuossa yhden leivän, kun mulla on gluteenit leipää, niin kai se on nyt suvannut. Onko päiväsi muuten vielä käynyt kevätpilkeillä? Oletko uskaltanut lähteä? Tuossa kun tuli viikonloppuna käytyä, tai mikä päivä tuossa nyt tuli käytyä liikenteessä, niin tuolla oli kyllä porukkaa jäällä piettimässä, niin en oikein tiedä, miten siihen suhtautuu. Mutta varmaan ne tietää sen asian paremmin kuin minä, että minulla kuuluu mennä. Toki ihan kaikki ei tiedä, kun saa välillä lehdestä lukea, että ei ole tiedetty eikä osattomatta. Kyllä tuolla on sinnikkäästi noita ihmisiä alaa hakemassa. Tosiaan tässä on mitään kalaa, niin tuo seijalka on aika tympeen makusta. Että kyllä tässä on kohta siirryttävä ahvena minä. Haistella jotain ahvenia tai ehkä se kuhakin menee hätätilanteessa. Siinä vähän kun kaupan kalatiskille menee, niin siinä ajaa edelle se, että kumpi on halvempi. Näin se on melkein sama kalahan se on, kuha ja ahven, kun mautaan ja suvutaan. Tässä on tämä gluteeniton moilas, pieni pyöreä ja sitten vähän kinkkuu ja kurkku. No vittu, kun aina pitää jotain tippua. Ei se mene. Tuo. Marja kysyi, että ei tämä Marja ollut kuin Polulta Maija, niin kysyi, että onko runnari taideharjoituksia YouTuben lisäksi. Kyllä mä oon maalannut yli 200 öljymaalausta aikoinaan. Ja kyllä sitä on tullut joskus tehtyä. Ja jotkut on ihan onnistuneet. Yksi on Petri Hourulan seinällä muun muassa, Peten itse kelustaminen. Petehän voi joskus näyttää sitä lähetyksessä, ja kysytte Peteltä, niin Petehän saattaa näyttää. Hän itse teki kehykset siihen. Ja mä oon aika paljon niitä siis antanut käydessäni lahjaksi ja muuta. Ja muutama mä oon vaihtanut tavaraa ja niin edespäin. Että
Mä just tuossa katsoin, niin nyt taitaa olla enää, että mulla on yksi oma taulu, hirvitaulu, mikä on jäljellä. Että kyllä ne on jonnekin vaan niin kuin jäänyt tuossa matkan varrella. Ja joku sen on heittänyt roskiin, että mulla oli silloin, tuossa alkoi toi taideinnostus taas uudestaan ja mä rupesin taimestauluun maalaamaan ja se epäonnistui niin pahasti, että mä heitin kaikki taidevälineet roskilaatikkoon. Muistatte sen dramaattisen jutun. On siellä jokunen pilvi. Joo, sit vaan kuulko muuta kysynyt, ei tarvitse ikkunasta todeta. Eemelillä on hyvät viidestä, kun rehtilit tiedä. Oho. Pete sanoi, että yksi löytyy täältä. Taime sanoi, että Eemeli on tänne rakakaulassa ja kukka näpillään. Muista Eemeli käydä nyt suihkussa ja pistää vähän menneni pitkin vartaloa. Niin Polulla kysyi, että mitä Eemelissä meinaatte tehdä. Eemeli meinaa varmaan keskustella taiteesta ja kulttuurista punaviinilasin ääressä. Morjesta oot siellä. Naura on piirtänyt vain keltaisella nesteellä lumihankeen. Ei siitä kyllä kummoista tullut. Onhan sekin yksi taiteen muoto. Pete sanoi, että Eemeli muista sitten ennen papin aamenta. Joo Eemeli, älä ole helppo tapaus. Että naiset ei tykkää siitä, että jos liian helposti miehet suostuu. Seksuaaliseen toimenpiteeseen. Kuulko sä suosittelee Emetsille tepsipaitaa päälle ja lohkeen varmasti? Jokeripaita päälle kuulko, niin silloin kyllä. Silloin Eemeli saa reffikumppanilta ja reffikumppani pyytää vielä äitinsäkin mukaan, kun jokeripaita on päällä. Ai mä nautin jo nyt siitä, kun tuo Jokerit kukistaa tepsin ensi vuonna jokaisessa yhteenotossa. Taas Eemeli sanoi heti, että älä sitten kotoja on aina mitään helppoa. Niin. Polulla sä Eemeli ei varmaan tuu mun spiitteiteille. Ja Eemeli, hei muistahan pistää spiidot jalkaan niin täytyy varautua siihenkin, että jos joutuu vaikka menee ulkoammeeseen tai muuta, että sun spiidot valmiiksi jalassa. Mursusille Pete ei ainakaan helppo naisi. Onko Pete Kemin tavoitelluin poikamies? Eemeli, hei, ei tarvitse kertoa paikkakuntaa, mutta kerropas kuinka monta kilometriä suurin piirtein Porista. Musta tuntuu, että Eemelillä on siellä
keittiössä semmoinen Suomen kartta. Ja sitten se Polulla sanoi, että joo, Emel sanoi heti suorat sanat. Taas olet kirkonmenolle tai seurakunnan muu tilaisuus on hyvä ensireffikohde, mutta ei ensireffi talttarilla. Se on kamala ohjelma. Kamala ohjelma se ensireffi talttarilla. Ja toinen kamala on se mikäs se nyt on? Missä ne menee naimisiin toi Unelmahäät. Et voi olla kauhea ohjelma. Miten se voikin niin kauhea ohjelma on? Siellä muuten Unelmahäissä kuuluu yksi mies, mikä tulee sinusta mieleen, se Jorma. Se on hyvä. Missä tai on Härmän Takono Oy? Tuli mieleen seinällä olevasta viikatteesta. Härmän Takono, en kyllä tiedä. Oletettavasti Härmässä, mutta vitsi, tää on kyllä hyvä tää gluteeniton leipä, tää Moilasen pieni pyöreä. Ai että, näin sitä ruisleivästä pääsee eroon pikkuja. Siis sanotaanko näin, että meidän suomalaisiin maku on toi ruisleipä niin iskostettu pennusta asti, niin sen maun puuttuminen on vaikea gluteenittomalta. Tämä Moilainen on onnistunut kyllä tässä hyvin. Ei ole kyllä kaipuuta ruisleipää, toivottavasti pysyy. Alahärmä siinä lukee. No kai se on Wolfissa sitten. Ei osaa tietoa ja nyt ei säästele. Tämä on pullaa hyvä, oikein tumma leipä. Tämä on siis tummaa leipää tämäkin, ei ole pullaa. Tämä on nimenomaan tummaa leipää tainnut. Erittäin maukasta kyllä ja tulee ihan tuo ruisleipä mieleen. Mä myönnän sen, että mä oon itse kritisoinut sitä, kun tehdään vegetaarisia tuotteja, niille annetaan sitten nimikkeitä, pihviä niin edespäin. Niin mä oon kritisoinut sitä, että on vegetuote, että miksi pitää lihaa matkia tai jotain muuta. Mutta nyt tässäkin on selkeästi matkittu ruisleipää, mutta tässä se on tehty onnistuneesti. Että erittäin jees. Maailma muuttuu. 15 vuotta sitten noin Moilasen tuotteet oli ihan täyttä skuraa, mutta maailma on muuttunut. Haluaisit muistaa myös kohdella oikein ihmistä. Oliko tämä Eemelille? Joo. Eemelillä on nyt semmoinen ongelma, kun Eemeli näin päivässä aikaa jo valmistautuu tähän treffeille, iltareffeihin, niin kato, se Eemeli koko ajan niin kuin omalla tavalla niin kuin sun elimistö valmistautuu tähän kohtaamiseen. Niin varo Eemeli, ettei käy sulle vanhanaikaisesti, kun mä treffeille, niin eteisessä riisut kengät ja sit sä pyyhit jalat ovimattoon, niin silloin ensimmäinen kerran käy, että eli se on paha juttu Eemeli. Siitä on vaikea sitten treffeille enää taipua, ainakaan hyville treffeille. Liian kaukaa kun miettii tuommoista treffiä, niin sitä on niin herkillä, että ovi matosta jo lentää ensimmäisen kerran. Eli varovaisuutta ennen. Tai sitten liukueste sukat jalkaan.
Esko sanoi, että tokkopa se on Jumalan mielessä ja sen ulkoilla ja se Jumalan minunkaan mielessä on terveystä vaan kaikille. Mitä chattiin runne? En mä tiedä, kunhan tässä höpöttää. Ei mennyt se polulla tavata, enää muuten koskaan polulla ketään vielä tavan. Joo, tässä mä luen vähän miten sattuu ja te kuulette miten sattuu, niin se tasapaino säilyy polulla tavataan. Kun mä luen miten sattuu ja te kuulette mitä sattuu, niin tasapainohan siinä on täydellinen. Emil soittaa, mutta jos ei vielä ovimattoa, lentääkö sitten vain normaali matolla? Niin, se on taas toinen juttu se. Mutta suosittelen liukueste sukkiemeliä treffeille, niin ei käy vahinkoa. Kuukasen, että eikö se 200 leipurevinnon nakkoon, nyt pitää varmaan sitä pitaleipää testata loppuviikosta. Joo, mä ajattelin itse samaa, kun mä saan sylliumia, niin mä kokeilen tehdä pitaleipää. Otan teille varmaan videonkin siitä, että katsotaan miten luonnistuu. Pitaleipä, gluteeniton. Se on mielenkiintoinen kokeilu kyllä. Mulla on gluteenittomia jauhoja ja en mä tarvitse jotain sylliumia siihen kiinnikkeeksi. Eiköhän se sillä lähes. Tansat muista antaa hovimestarille hyvä tippi. No en tiedä, mullahan ei näy kaikki tekstit välttämättä tässä. Tää on näitä YouTube-juttuja. Mutta mitä nähdään, niin koitetaan vastaan. Joo, se voi olla mielenkiintoinen kokeilu. Laitapas viesti tässä. Noin. Mutta on tämä kyllä hienoa silleen, kun nyt mä koen, että että mä oon kunnossa. Niin on hienoa nyt tää taas olla tässä vaan möllötellä. Ei ahista eikä satu mihinkään. Niin ruokakin maistuu kohtuullisesti. Niin kyllä tuo terveys on ihmisille tärkeää. Sitä pitäisi vaan enemmän muistaa. Itse kunkin huolehtii. Ja sitten kun oli tämmöinen vähän vakavampi juttu, niin siihen kiinnittää enemmän huomiota siihen oman terveyteen. Että kyllä kannattaa varoitusmerkkejä kuunnella. Elimistöhän aina varoittaa etukäteen. Että elimistö on siitä ystävällinen, että se kyllä antaa varoitusmerkkejä, kun niitä vaan kuuntelee. Taimessa on itsekin kaupasta ruis- ja vehnäjälleen oikein 2 kiloa voi leipästä viikonloppuna. Kuuko sanoo, onko kana alkanut maistua? En ole testannut, Kuuko. En ole testannut. Sairaalassa kun oli se, kun sai ensin ei sano syödä mitään ja sitten siellä tuotiin sitä ruokaa ja se oli jotain kanajuttua ja se oli sellaista sosetta ja se oli ihan keltaista, niin kuin oksennuksen väristä. Jotenkin se muutaman lusikallisen pystyi syömään, mutta kyllä se jollain tavalla se mielenkiinto siihen broileriin meni ainakin vähäksi aikaa. Voin sanoa, että se palautuu vielä, mutta tuossa oli semmoinen tietynlainen kipukohta kyllä tuo sairaalan
joku, mikä siinä oli, joku naudanlihan juttu, niin se oli kohtuullista, mutta kyllä ne muuten oli aika hirvittävää ruokaa. Mutta ymmärrän toki, että tietysti se pitää syödä, kun ei muuta voi. Mutta tässä oli se. Joo, mä en tiedä, missä on gluteenittomat jauhot. Ne on johonkin hävinnyt. Oi. Kanaviilokkiin kokeeksi. Kyllä mä uskon, että se voisi mennä, mutta ei mulla ole nyt semmoista vinkua tuohon kanaan. Syödään sitten, kun se tuntuu hyvältä. Jos se tuntuu. Makkara muuten on maistunut kyllä. Että ei nyt silleen vanhaan malliin, että kun on makkaralenkki, että se menee saman tien. Eli nyt on joutunut vähän himmailemaan sen syömisessä, mutta makkaraa pystyy kyllä syömään. Se on siinä mielessä ihan hyvä juttu. Esko sanoi, että kun itse vaan leipoo tai pyytää. En mä siis itsehän mä teen kaikki leivonnaiset ja ruuat. En mä tarvitse kenenkään apua siinä hommassa. Että mä osaan kyllä tehdä ruokaa ja leipoa. Jotkut jopa onnistuu aika hyvin, jotkut ruuat. Ja näin. Mä oon niin monta vuotta leiponut ja tehnyt ruokaa, että kaikki kyllä onnistuu. Mutta lähinnä on se, että tämmöinen kokeilu, että kun tehdään gluteenitonta, niin miten se onnistuu se. Se on vähän haastavaa. Mä toki tehnyt niitä gluteenittomia ruokia. Mä oon tehnyt satoja gluteenittomia erilaisia ruokia. Se ei sinänsä ole, mutta se on aina että jauhojen kanssa, kun siinä on yleensä tattaria ja riisiä ja maissia ja mitä siinä on, että niiden aineosat sopii yhteen, että se maku on sellainen kohtuullinen, että sehän siinä on se haaste. Kuukosäätö rieskaa ja sämpylä onnistuu, eiköhän ne muutkin. Joo. Mä en ole siis Kuuko tehnyt mansikkakakunkin ihan itse alusta loppuun. Aika montakin on tehnyt. Ja lanttulaatikko on tehnyt. Se oli vähän työläs kyllä, mutta on sekin tehty. Ja mä oon itse tehnyt juustoa ja toki sämpylöitä ja pullat on helppo tehdä vehnäjauhoa. Toki noi pitkot on joskus vähän mielenkiintoisen näköisiä, mutta jos jaksaa vaan kohottaa tuon pullataikina, niin hyvin niistä tulee. Oi. Ja lihapiirakoita on Kuuko itse tehnyt. Olipa muuten hyviä, mutta työläitä. Mulla tuli vähän kuin möttö siinä olisi lihapiirakoita. Taime sanoi, että Maija on syvenen söpönyt varmaan myös vielä leipää. Kuuko sanoi, että aina tekee mieli voilepäkakkua ja leipomoon myös puheen. Mä en itse tykkää voileipäkakusta. Mutta ymmärrän toki, että joku siitä tykkää. – 22 yläpeukkuu ilman taimesin yläpeukkuu. Tää on ihan hyvä saldo, joo. En mä itse viittis kyllä rupea tekemään voileipäkakkua. Mä en oikein siitä niin paljon pidä, mutta jos kaupasta ostaisi pienen voileipäkakun, niin voisi sitä viikonloppua jäyskyttää, mutta periaatteessa nyt kun on tuo gluten free, niin no joo, jos tekisi gluteenittomasta jauhoista voileipäkakun. Mutta ei se mun herkku ole, niin mä sitä tee siinä. Tansat voileipäkakkuun jo majoneesi ja maksapate, hyvin helvetti. No joo, nää on näitä. Taimesi nyt tekee kiusaa, se heitti ton maksapateissa. Taimesi on nettikiusaaja. Puhutaan tässä hyvistä ruuista, mansikkakakuista ja kaiken näköisistä, niin se heittää sitten ihan maksapateen pöytään. Joo, tänään voisi kyllä kokeilla
pitaleipää gluteenittomasta ja katsoa mitä se tarkoittaa. Tuossa on vähän tuo ksyliomin määrä täytyy miettiä, että mikä on sitten oikea siinä. No kokeiluja näitä tietysti on ja joskus nämä kokeilut johtaa oikeaan lopputulokseen hetkessä ja joskus ei. Munuaisyllätyksen, joo, munuaispiirakka. Tervehdys vaan, ei kenellekään. Ai Timpurin talo tuli tuonne, okei. Ai juu, ja Kuuko lähetti niittokoneesta kuva. Mitäs Kuuko toi mattopiiska tekee tuossa? Onko sieltä aikuisleikkejä varten vai? Tuollahan muuten on nyt laivat kolaroi tuolla Englannin lähistöä. Toivottavasti tämä merimies, mikäs tämä nyt oli tämä, mikä tällä kanavallakin monesti ollut. Toivottavasti hän ei ole mukana tuossa onnettomuudessa. Mikäs hänen nimi nyt olikaan, nimimerkki toi? Ei ole vähän aikaa on olla Kavi Arttika, joo kyllä. Täällä vielä livet käynnissä, joo, tässä on aina istuttu tänään ihan hauskoja juttuja ollut ja ei ole kukaan pahoittanut mieltä ainakaan vielä, niin tämä meni hienosti tänne. Se voi olla, että nyt muutama päivä ei tukkaan live, mulla on tässä, kun olo paranee, niin mä lähden kyllä tästä liikenteeseen, niin en kyllä istu tässä. Tämä on omalla tavalla, kun mä nukuin viimeinen hyvin ja heräsin myöhään ja sitten olo tuntuu hyvältä, mä kävin pienen lenkin heittämään ja niin edespäin. Niin omalla tavalla mä oon nyt istunut tässä, että mä nyt niin kun rupean liikaa pomppimaan, niin huomenna nyt voi viettää ihan normaalia elämää. Toki tänäänkin varmaan olisi voinut, mutta jätetään nyt vielä huomiseen, ei tässä mitään ihme kiirettä ole. Kunhan mä saan nyt itteni vaan pysymään pois kuntosalilta ensi viikkoon asti, että se on hankalin juttu. No se Emilille tekee tiukkaa mennä kuntosalin kynnyksen yli, ja mulla on nyt vaikeus olla menemättä kuntosalin kynnyksen yli. Et nyt on Emilille ja mulla sama ongelma, tämä kuntosalin kynnys. Eli meillä on eri tapa ajatella sitä tällä hetkellä, mutta eiköhän me Emilin kanssa voiteta nämä vaikeudet, näin mä uskoisin. Köyhköhyyppiä. No eikö ne kurjetkin ole joku eka kevään merkki, kun niitä alkaa tulee? Katsotaan vielä tuosta, mitä tuolla meidän Ukrainan romahti Kurskissa. No sitten lukee, että osittain romahtanut. No joo.
Iltalehden plus. Tämäkin rahaa kato tilitasi korjaa tilanne heti ja plus-viestin takana, eli silloin se ainakin häviää, kun ostaa ne pluspalvelut. Ja lunta riittää vielä kauheasti ja kiva. Västäräkin kun näkee keväällä voi riisua pipat pois. Kuukiurusta kesään puolikuuta Peipposesta, Pääskysestä ei. Ja kun Västäräkistä vähäsen, Pääskysestä ei päivääkään. Kuukiurusta kesään puolikuuta Peipposesta, Västäräkistä vähäsen ja Pääskysestä ei päivääkään. Mutta pitkät kalsarithan täynnä otetaan vasta juhannuksena pois jalasta. Mielellään vielä juhannussaaton jälkeen. Ei kannata sen asian kanssa alkaa hosumaan. Poliisi varo tätä huijausta. Niin keräävät rahaa kuuroille ja köyhille ja niin. Jaana sanoi, että meillä on grilliterassit tänään taas grillata. Oho, vaikka lunta on maassa paljon. Ilmeisesti teillä on sen katoksen alla terassi vai? Eikö sä oot niin se meni näin se kirjat ottaen kevään. Aina pitkät kalsarit otetaan pois saunassa ja naidassa. Niin. No kyllä se on hyvä uimaralla kesällä ottaa. Tai en mä tiedä, se on makua. S-ryhmä päätyy radikaaliin ratkaisuun itsepalvelukassoillaan. Eli ei kysynyt tässä kesukorttia. Itsepalvelukassa on äänettömiä, niin pitää erikseen laittaa äänet vähän. Okay. No joo. Timprusat kohta voisi ostaa grillin kanssa terässä. Joo, se voi olla timpurit tänä keväänä meikäläinen grillailee. Katsotaan nyt, miten tämä talvi tästä taittuu. Nyt rillataan. Mutta sen voi sanoa, että herkkusieni en kyllä rillaile, että se on kyllä ihan varma. Pitkä live. Joo, on se aika kohta varmaan lopettaakin. 3 tuntia mennyt. Varmaan tänään joku toinen pitää liveä. Petehän saattaa tänään innostua. Tiistai-päivä, oliko se Peten päivä? Tai Jaana tai joku muu saattaa innostua pitää liveä. Eka rillevakkajat oikein mustiksi ja sinoppia. Sähkön pörssiin tämä on korkea konttu. Ylläri. Simpukoita ja etanoita rilli. Timpuri nyt rauhoitu. Makkara ja rilli kylkeen. Simpukoita ja etanoita. Kaskoi tainosi pistä vielä maksamakkaraa rilliin. Sitä he saa ikinä enää puhdistettua sen jälkeen, jos laittaa sen maksamakkaraan. Se haisee aina sitten. Jos pistää grilliin maksamakkaraan, niin sehän on pialla. Voi olla kyllä simpukoitteen ja etanoiden kanssa.
toi Pete toi herkut niin lainausmerkeissä? Tällaiset valkosipuli simkoin aamu, hyvä timpuri. Mun on hei just ruokahalu palautunut, niin nythän se on häviämässä uudestaan, kun te puhutte tuommoisesta ruoka- tai kokkailusta, niin mun on pakko lopettaa tähän, ettei mun ruokahalu häviä uudestaan. Niin, mukavaa viikon jatkuu kai. Kiva, kun täällä olitte löpöttämässä ja uskoisin nyt, että kukaan ei pahoittanut pahemmin mieltään, se on ihan kiva. Täällä oli mukava ja reipas tunnelma ja pyritään sillä linjalla jatkamaan edelleenkin. Mutta syvä kiitos kaikille ja sanotaanko näin, että kiitos ja anteeksi.